jos nyt ylipäätänsä ajatellaan just tätä suurvaltojen välistä suhdetta, että tämä menee nyt jännästi, että meidät on ohjelmoitu ikään kuin ajattelemaan joko tai. Että niin. On joko oikeisto tai vasemmisto. Niin. Mut sitä, ja tämä oli se Ranskan vallankumouksen idea, että jaetaan niinku kahteen ääripäähän. Eli nyt aina me lokeroidaan itsemme näihin ääripäihin. Ei, se objektiivisuus tavallaan puuttuu. Tervetuloa podcastiin, nimeni on Mikko Kemppi ja tämän podcastin koko idea on ollut päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin. Ja nyt avaan sinulle ovet päästä sukeltamaan vieläkin syvemmälle monien vieraiden mieliin. Tue podcastia liittymällä uuteen sisäpiiriyhteisöön ja videoalustaan. Sisäpiiristä löytyy bonusmateriaaleja jaksoja, joita pääset heti liittyessäsi katsomaan. Sisäpiiriin kuuluu oma Telegram-chat ja paljon muuta. Linkki löytyy alapuolelta. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan. Jees, Kempän podcastissa tällä kertaa uudelleen vieraana Mari Kalanne. Oikein paljon tervetuloa uudestaan. Kiitos. Joo, eli meillä oli, tehtiin se jakso ja se sai mun mielestä itselleni todella yllättävän paljon niin kuin, suosiota siis siinä mielessä, että ei mun podcast-jaksot aina saa näin paljon näkyvyyttä, mutta vaikuttaa siltä, että ihmisiä kiinnosti jakso todella paljon ja ajateltiin, että no hei, tehdään tämmöinen jatko-osio. Ja sitten tosiaan meillä on täällä sisäpiirissä vielä live, eli ne, jotka kuuluu Kempen podcastin sisäpiiriyhteisöön, niin joskus puhutaan, että leikkaileeko Kemppe näitä jotain jaksoja osia pois, niin tämä nyt menee aivan sensuroimattomana livenä, eli en tätä leikkaa ollenkaan, mutta siis teille tiedoksi, niin monesti silleen, varsinkin 30 minuutin päästä aina tämä video pätkäseen, niin ihan silläkin jo joudun aina vähän pilkkoa osia yhteen. Mutta ajateltiin, että nyt aloitetaan niin kuin vielä vähän niin kuin perusteellisemmin käymään sun niin kuin taustoja läpi, että onhan niin kuin mua itsekin kiinnostanut, että usein, että miksi jotkut ihmiset päätyy ajattelemaan niin kuin ne ajattelee, tai miksi ne päätyy esimerkiksi muodostaa tietynlaisen vaikka ajatusmallin tai jonkunlaisen niin kuin maailmankuvan, että minkälaisista osista se muodostuu, niin mistä sä haluaisit aloittaa? No siis ihan, mä oon elänyt nuoruuttani 1980-luvulla. Jolloin kylmä sota oli kuumimmillaan, taikka suurvaltojen väliset suhteet oli semmoinen tosi iso juttu. Ja Ronald Reagan nousee sitten presidentiksi Yhdysvalloissa ja sitten tulee Gorbachev tulee sitten Venäjälle tai Neuvostoliittoon. Ja mulla on niin jännittävä mun elämä siellä nuoruudessa jo, että miten musta tulee sellainen loppujen lopuksi ikään kuin salaliittotutkija, että mä lähden jotain uutta maailmanjärjestystä niin kuin tarkastelemaan niin syvällisestikin ja niin kuin jokaista kaninkoloa tutkimaan, niin tää lähtee ihan siitä, että mä oon elänyt nuoruuteni semmoisella paikkakunnalla, johon muutti tämmöinen henkilö kuin Taisto Huuskonen. Hän oli 60-luvulla tai joskus silloin, niin hän oli tämmöinen suomalainen kommunisti, joka loikkasi vaimonsa kanssa Neuvostoliittoon, kun luuli, että se on työläisten paratiisi. Eli mä olen siinä niin kuin seiskaluokkalaisena kuunnellut näitä tarinoita Taisto Huuskoselta. Silloin Suomi on täysin suomettunut, missään ei puhuta eikä kerrota, ollaan vaan ystäviä tämän suuren Neuvostoliiton kanssa. Ja mä kuulen niin kuin tosiaan niin kuin tällaisia vankileiritapauksia tämän Taisto Huuskosen elämästä, että hän on sinne Siperiaan joutunut ja kertoo näitä ihan järkyttäviä juttuja. Oliko hän siis käymässä takaisin Suomessa vai? Ei, siis, kun vai? Sitten hän joutui olemaan siellä 70-luvulle asti. Ja toi Urho Kekkosen diplomatian avulla hän sitten sai armahduksen. Hän pääsi jossain vaiheessa muuttamaan Petroskoihin ja hänestä tuli jonkunlainen kirjailija ja toimittaja siellä, mutta hän halusi tietenkin tulla Suomeen. Hän päätyy asumaan suorastaan meidän naapuriin. Okay. Eli mä kuulen niin kuin tällaisia juttuja. Ja sitten kuinka vanha sä olit? Mä olin silloin niin kuin 12-13-vuotias. Okay. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen siinä, että mun vanhemmilla oli siellä semmoinen kahvilaravintola ja tämä kokosi ihmisiä niin kuin sinne keskustella. Minä kuuntelen siellä näitä juttuja. Ja sitten toinen henkilö, joka sinne tuli, niin oli tällainen, joka oli kehitysaputyössä ollut Suomen valtion toimeksiannolla. Ja hän kertoi näitä Afrikan juttuja. Ja nekin oli ihan järkyttäviä juttuja, että ei kehitysavusta mitään apua ja länsimaista hegemoniaa
ja tota, amerikkalaiset lähetysjärjestöt, ne on niin kuin jotain peitejärjestöjä ja ikään kuin ei kaikki ole sitä, miltä meillä näyttää. Minkälaiset järjestöt niin kuin, no siis esimerkiksi? Eihän nyt oikein niin kuin niitä nimennyt sillä tavalla, okay, että hän vaan kertoi silloin niitä tarinoita, ennen mulle jäänyt mieleen, mutta kun vaan sellainen epäilys, että onko tämä kaikki ihan kunnossa tässä maailmassa, että tämmöisiä niin kuin henkilökohtaisia tarinoita kuulen hyvin siellä nuoruudessani. Ja sitten tuota noin... Niin, jos joku nyt miettii, että vai voiko se olla, että Marikin haluaa vaan nyt niin yhteiskuntarakenteita horjuttaa, että tällä takana onkin jotkut ruplat vaikka. Joo. Sun rahoituksen takana. Ei, mua ei rahoita kukaan. Mä oon täysin riippumaton ihan joo kaikesta. Ja tää mun ajattelu on vaan lähtenyt siellä jo 80-luvulla ja hirveä kiinnostus historiaan sitä kautta. Ja tota, sit voisi sanoa, että lähipiirissä oli vielä tämmönen vannoutunut kommunisti. Suomalainen kommunisti. Ja hän on meidän lähisukulainen ja tota, hän oli oikein niin kuin ilmeisesti ihan Neuvostoliiton niin kuin joku NKP niin kuin kunniajäsenkin. Hän matkaili koko ajan siellä ja kaikki tavaratkin, hän oli ihan länsimaista hapatusta ja kaikki tavarat piti hankkia sieltä Neuvostoliitosta. Se oli koko ajan siellä, mutta aina kun mä olin siellä kylässä ja heillä vietin aikaa, niin ne kaikki välineet ja vimpailut aina hajos. Että niin kuin tavallaan, että mulle tuli tällainen niin kuin jo hyvin nuoruudesta semmoinen, että ihmiset on propagandan uhreja. Että kaikki okay ei ole koskaan sitä, mitä sanotaan, että, niin, että ihmiset uskoo helposti kaikkeen tällaisiin, että miten noin voi olla niin kuin noin ja uskoo kaiken. Ja tota, no tässä voisi vielä kysyä sitten sun vanhemmista, että tota, sekin usein vaikuttaa totta kai, että millä lailla mä ajattelen, niin oliko sulla, näetkö se siinä, että miten sun vanhemmat vaikka kasvatti sut miten ne kenties teki, niin oliko sillä vaikutusta sun ajattelumaan? No siis ne oli pienyrittäjiä, okay, ja mä näin sen, että se pienyrittäjyyskin on tosi raskasta Suomessa. Ja mä kuulin niin kuin lapsuudessani sen, että äitini usein sanoi, että tota, pienyrittäjät oikeasti tämän niin kuin yhteiskunnan selkäranka. Ne työllistää itsensä, ei ole vaivoiksi kellekään. Ja yrittävät vielä työllistää muitakin. Niin, ja mä kuulin koko ajan, että tämä työväenliike, tämä ammattiyhdistysporukka, niin tämä on niin kuin saanut täällä sellaiset edut tietyille palkansaajille, mutta siis pienyrittäjä itsensä työllistäjä on lainsuojaton. Niin tämmöisen niin kuin, tavallaan, että yhdet puhuu kommunismista ja minun vanhemmat puhuu tämmöisen yksityisyrittäjyyden, pienyrittäjyyden puolesta, ja mä näen sen ahdingon, mikä niin kuin pienyrittäjällä on. No täytyy sanoa tähän, sori, kun keskeytän, että, ja jotkut kritisoikin viime jaksossa, että mä puhun itse liikaa, mutta välillä tässä nyt omassa showssa sattuu silleen, että tämä on kuitenkin vähän niin kuin tämmöinen keskusteluohjelma myös, niin siis sen vaan muistan, silloin itsekin 99, kun lähdin Jenkkeihin, niin mullakin oli silloin vielä semmoinen vähän jotenkin, että yrittäjyys, ja joku se sanakin, yrittäjä, että sä niin kuin yrität, niin tota, sillä ei ole jotenkin ollut silloin vielä mun mielestä Suomessa niin paljon arvostusta, kun vasta sitten kun menin Jenkkeihin, alkoi lukea niin kuin kapitalismista ja yrityksistä ja yrittäjyydestä ja bisnestaidoista ja jne, niin alkoi niin kuin huomata, että hetkinen, että tämä tota, yrittäminenhän on niin kuin todella arvostettava asia monella suhteella, että ei se nyt ihan niin yksinkertaista ole, että kaikki, jotka yrittää, niin ne vaan tota, jollain lailla haluaa tota, tehdä miljoonia ja niin elellä luksuselämä. Kummallinen kateus, että oikeasti sitä pienyrittäjän elämää niin kun ei oikein tunnusteta, eikä ole nähty, eikä arvostettu. Niin se on niin kun jättänyt jälkeensä minua niin kun sieltä nuoruudesta. Ja toisaalta niin kun mun vanhemmat, mä menin sinne yritykseen kanssa töihin ja ymmärsin, että omalla yrittelijäisyydelläkin on merkitystä, että kannattaa tehdä asioita ja opiskella ja tehdä töitä. Mä oon aina tottunut semmoiseen työnteon kulttuuriin, että mitään ei ilmaiseksi saada. Et en mä edes tajunnut hakea joskus niin kuin jotain näitä sosiaalietuuksia, lapsilisiä. Mä niin kuin, että kavereilta kuulin, että tämmöisiä. Mä en siis koskaan ikinä minkään niin kuin sosiaalitukien varassa lapsuudessa eikä nuorissa eikä tiennyt, että tämmöisiä edes on. Että tämmöinen tulonsiirtojärjestelmä, mikä sitten on, mä ymmärrän sen. Että totta kai yhteiskunnan niin kuin, yhteiskunta on terve, kun se pitää heikommista huolta ja niin kuin tällä tavalla luodaan ne puitteet hyvään yhteiskuntarakenteeseen. Et totta kai, mä en ole ollenkaan sanomassa sitä, että mä semmoista olisin romuttamassa. Mutta sitten tuota, noin siellä yläasteiässä jo, niin mä lähdin tekemään sellaista
en tiedä, oliko se sitten koulun antama projekti jostain annetusta aiheesta, ja, tai mä valitsin itse asiassa aiheen Etelä-Afrikan se apartheid-politiikka. Ja sieltä okay. oli tämmöinen kuin Nelson Mandela ja nämä kaikki ongelmat siellä, että pidetään vankilassa ja ANC, tämä Afrikan vapautuspuolue ja tämmöinen. Ja minä siitä kerään kaikkia lehtileikkeitä ja näin. Ja samaan aikaan mä lähdenkin sitten siinä aika pian niin kielikurssille englantiin. Ja siis aivan käsittämätöntä, että tämä mun isäntäperheen, niin kun, tämän rouvan niin kun poika oli töissä ollut siellä Etelä-Afrikan hallinnossa. Okay. Ja hän oli siis korkea virkamies ollut siellä, ja sitten hän sanoo minulle, kun mä näytän niitä lehtiartikkeleita ja näin, niin sanoo, että ne on kaikki ihan valetta. Että lehdistö ihan valehtelee. Että siis niin kuin, että Mandela ja koko ANC, niin se on niin kuin CIA-rahoitteinen tämmöinen ihan telotusjärjestelmä ja kaikkea, että tämä on ihan bullshittia. Siis millä lailla telotusjärjestelmä? No siis sille, että kun... Että luotiin sellainen kuva Mandelasta niin kuin tällaisena rauhanmiehenä, ja sitten se saa kaikki rauhanpalkinnot ja tämmöiset. Ja sitten kuitenkin niin, ei se välttämättä ollut niin. Ja mikä oli siis se vastakohta? Mikä se olisi ollut sitten? Niin, ja miksi näin olisi tehty sitten? No siis mun mielestä tämä virkamies silloin niin kuin kertoi mulle sillä tavalla, että hän ei kannata sitä apartheid-hallintoa, vaan että hän olisi halunnut, että kaikki asiat tapahtuu ikään kuin rauhanomaisesti ja rauhallisesti, ja että kun hän sanoi, että ne on muutenkin jo niin kuin se musta väestö niin sorretussa asemassa, että ensin pitää niin kuin sivistys ja koulutus ja kaikki saada, jotta se hallinto niin kuin säilyy terveenä ja tämmöisiä pointteja mä silloin kuulin. En mä nyt osaa ottaa kantaa, mutta sanotaan, että vaan se, että mä kuulin niin kuin tällaista, että asiat ei aina ole ihan niin kuin niin mustavalkoisia, tai että on olemassa myös niin kuin kritiikkiä, ja että asiat, niin kuin tämmöinen jopa maailmanpolitiikkakin voi olla jonkun tahon niin kuin ikään kuin luomaa jopa illuusiota. Niin se lähti, niin sun pointti oli, että se lähti sieltä yläasteella niin, ja kuulit tällaista. Niin. Ja aloit sitten niin kuin kyseenalaistaa vähän tätä, että mitä kaikkea vaikka mediassa näytetään ja yleisesti ottaen me tiedetään vaikka maailmanmenosta. Niin se laitto, niin. herätti sulle tämmöisiä kysymyksiä. Ja sitten semmoinen valtava halua tutkia historiaa ja lukea historiaa, niin tämä aiheutti sitten oikeastaan siinä myöhemmässä vaiheessa lukiossakin sitten niin historianopettajan kanssa niin kuin väittelyt. että keskustelin aina ja sanoin, että kyllä tämä vielä historia tulee tämän kirjoituksen muuttamaan. Ja mä sanoin, että kyllä mä oon lukenut nyt niin paljon tuosta Suomen ajopuuteoriasta, että miten Suomi ajautui sotaan, että ei ollut ikään kuin muita vaihtoehtoja. Mä sanoin, että kyllä kun lukee kaikkia näitä elämäkertoja ja muuta, niin sieltähän piirtyy kuva, että Suomi ihan tietoisesti ajautui ja Suomella oli hyvät suhteet Saksaan. Että ainoastaan Mannerheim okay. oli ehkä venäjämielinen, koska sillä oli nämä siellä saanut sen sotilaskoulutuksenkin. Niin siis, no joo, siis tosta mielenkiintoista ei tosta kuulostaa vaan hauskalta storilta, että sulla on väittely silloin yliopiston historiaopettajan kanssa, niin siis oliko se just... Siis lukio-opettaja. Lukio, sori, anteeksi. Niin, oliko se sitten, siis se oli se väittely, minkä sä nyt nostit, niin siis juurikin tästä sitten, että niin. ajautuuko Suomi vai? Nämä on kaikki ollut sellaisia kysymyksiä, mitä mä olen tosiaan halunnut niin selvittää historiasta. Joo. Ja niistä mulla on kyllä monenlaista sanottavaa. Olen löytänyt paljon tietoa. Joo. Ja voidaan niihin kohta palata, mutta sitten sanotaan siinä lukioaikana myöskin niin alan opiskella venäjän kieltä. Ja tässä on sellainen jännä juttu, että kun puhutaan tästä henkilöhistoriasta, niin mä en ole aivan varma tästä mun omasta taustastani ja tiedosta. Kun tämä mun valtava kiinnostus Venäjää kohtaan on syntynyt sillä tavalla, että minun isoisäni, niin hän opetti mulle mun lapsuudessa venäjää. Okay. Enkä mä edes tiennyt, mitä kieltä hän mulle puhuu, mutta sitten mulle selvisi. Minkä takia hän opetti? No sehän olikin mysteeri. Se on okay. edelleenkin Joo. mysteeri. Joo. Että miksi minun isoisä puhuu mulle venäjää. Mutta onko sulla niin kuin sitten perhetaustaa? Meneekö jotkut juuret Venäjään vai? No minäpä rupesin sitten kyseleen, että ketä me ollaan ja mistä me on tultu ja miksi me ollaan tällaisia. Joo. Eli mun isoisäni oli siis orpolapsi. Okei. Okay. Ja vasta sitten ihan 80-luvulla
niin jotenkin niin tämän meidän moni isoisällä oli myös sisko. Ja hänkin rupesi siinä jossain kohtaa vähän niin kuin Venäjää uskaltamaan puhumaan tai tämmöinen. Tämä Venäjä-yhteys alkoi tulla sieltä, niin mä kuulin sitten, että vuoden 1918, tai kun Venäjällä tulee vallankumous 1918, niin tämä minun iso isäni isä ja hänen vaimonsa, eli Nikolai ja Olga, niin Nikolai oli ilmeisesti tsaarin armeijassa ja pakeni sitten vallankumousta Suomeen. Ja kuoli, täällä oli tätä sisällissota, niin tämä minun iso isäni sitten ja hänen vaimonsa Olga ja lapsineen ajautuu sitten, tai heidät viedään Tammisaareen vankileirille. Okei. Okay. Ja sitten nämä lapset sitten, joka oli minun isoisäni, niin heidät sitten jossain kohtaa sijoitetaan Jyväskylän seudulle. He on orpolapsia, he elää eri perheissä siellä, mutta heidän ensikieli on ilmeisesti ollut sitten venäjä. Ja tätä kautta minulla oli tämmöinen vähän ensikosketus venäjän kieleen ja niinpä mä sitten tämä kiinnostus sitten taas toisaalta Venäjää ja Venäjän historiaa, niin mä lähden yliopistoon ihan ensimmäisen opiskelemaan venäjän kieltä ja kulttuuria. Okei. Ja tästä mä oon lukenut Venäjän historiaa ihan sinne laudaturtasoon. Eli Venäjä on niinku semmoinen asia, mistä mä oon ollut aina kiinnostunut myöskin. Ja sitten taas toisaalta nämä suurvaltasuhteet, kun mä lähden sitten Amerikkaan vaihto-oppilaaksi siinä lukioaikana. Joo. Niin. Niin, hetkinen. Niin sanoitko tästä viime kerralla edes? Saatoin ehkä sanoakin, mutta mä tapaan, tai sielläkin mä otan sitten historiaa. Mä oon siellä high schoolia käyn. Okei, missä päin sä kävit? Se oli Texasissa. Okei. Dallasin lähellä, semmoinen pieni paikkakunta. Joku Waco, Texas. Niin no hyvin lähellä. Okei, joo. No siis mähän asuin siis Louisianassa, siis Monroessa ja Shreveportissa ja käytiin Dallasissa salsabileissä välillä. Joo. Niin, okay. Niin mä oon siellä justiin 87-88 ja otan siellä high schoolissa sitten maailman historian ja Yhdysvaltain historia. Aina mä oon historiasta ollut kiinnostunut, niin tietenkin näin. Ja sitten kerran niin, ja sitten sieltä tuli tämä historiaopettaja, tuli tosi hyväksi ystäväksi. Ainahan me väiteltiin kaikista historia yksityiskohdista ynnä muista. Joo. Niin. Sitten 80, tai siis silloin sinä vuonna, niin tämä lähtikin tämä historiaopettaja jonnekin vähän jatko-opintoja tekee, että se oli jonkun aikaa pois, niin tuli sijaisopettajaksi sitten semmoinen henkilö ja mies. Ja hän huomasi, että mä olen hirveän kiinnostunut historiasta, niin hän pyysi mut kotiinsa. Okay. Ja hän sanoi, että hän on ollut British Petroleumin palveluksessa Saudi-Arabiassa niin kuin about 30 vuotta. Hän oli siis jo eläkkeellä siinä. Hän tuli vaan tuuraamaan sinne. Ja sitten se näytti mulle semmoisia mikrofilmejä tai tämmöisiä kaitafilmikameralla otettuja juttuja sieltä 70-luvulta. Ja sitten se selitti mulle nämä öljybisnekset. Eli että ikään kuin tämä öljykriisikin olisi vähän niin kuin tehtailtu, että Rockefeller kävi siellä. Saudeissa vähän sopimassa näissä jutuissa. Siis tämmöisiä ihmeitä, en mä ollut ihan varma niistä, mutta mä vaan kuuntelin sen juttuja, mutta okei, aika mielenkiintoista. Joo. Ja se oli ehkä sitten sellainen juttu, että minun oli jo kylvetty tällaiset asiat, kun mä sitten vasta 94, tosiaan sen Pekka Lahtisen kirja, jossa niin kuin nyt sanotaan, että tämä on niin kuin oikeasti totta. Okei. Okay. Yes. Niin sitten mä otan, nyt nyt on pakko ruveta oikein historiaa. Ja mikä se Pekka Lahtisen kirja oli? Siis, niin se oli vähän sellainen pamfletin omainen. Siinä oli näitä samoja teemoja ja siinä oli niin kuin uudesta maailmanjärjestyksestä. Joo, kyllä siinä oli just tämä uusi maailmanjärjestys. Ja ajattelin, että kyllä tässä nyt aika omituisia juttuja rupeaa olemaan. Että kyllä nämä on pakko niin ruveta tutkimaan. Niin kuin joku taisi laittaa kommentteihin mulle, kun luulin, että pyydä Pekka Lahtinen kanssa vieraaksi. Niin, miksei? Niin. Miksei? Niin, no, mutta hän oli siitä vakuuttunut, hän kirjoitti sitten sen kirjan. Ja toisaalta sit mä olin sitten yliopistossa siinä lukenut siis silloin 92 venäjän kieltä ja kulttuuria, niin sitten mä otin myös tuon niin englantilaisen filologian. Joo. Ja rupesin sitten lukemaan sitä 1500
1600-luvun, 1600-luvun kirjallisuutta ynnä muuta, niin voi olla, että mä olin taas niin ärsyttävä, kun mä niin kuin niitä profilta menen kysymään niin kuin kaiken näköisiä tämmöisiä kysymyksiä, että miksi täällä on tämmöistä Iisistä, Horusta ja Setiä tämmöisissä näin. Mitä nämä on? Näitä ihmejumaluuksia. Ja niin siis missä kirjassa näin? Siellä siis 1500-1600-luvun, Elisabet, kuningatar Elisabetin aikaisessa kirjallisuudessa. Joo. Ja tämmöinen kuin Kadotettu paratiisi, tämmöinen John Miltonin kirja. Ja sitten näistä sanottiin, että nämä olivat niinku kristittyjä. Mm. Mutta sitten kun mä niitä luin ja silleen, mä ajattelin, että miksi täällä on aina tämmöisiä isoilla kirjaimilla, vaikka reason tai jotain tämmöisiä niinku symboliikkaa rupeaa tulemaan. Niin mä olin ihan pihalla siitä symboliikasta, niin mä olin taas ilmeisesti keskittynyt aivan epäoleellisiin asioihin. Kun mä sommittelin näitä ja sitten kysymyksiä. Mun olisi pitänyt vaan lukea ja analysoida, mutta kun mä niinku tarraudun tällaisiin juttuihin ja meen lukemaan kirjastosta hain jotain symboliikkakirjoja ja mä ihmettelin, että mitä nämä nyt on nämä puritaanitkin. Että nämä niinku, tämmöinen niiden jumala on tämmöinen The Great Architect of the Universe ja semmoista symboliikkaa. Joo. Tai The All Seeing Eye. Mm. Tai joku tämmöinen The Eye of Providence. Joo. Mikä nyt sitten on se The All Seeing Eye. Mutta siis ne on niinku siellä jo tämmöistä ihmesymboliikkaa ja sanontoja, jotka niinku ihan niinku mun tämmöiseen kristilliseen maailmaan niin ei niinku mitenkään istunut. Ikinä ole kuullutkaan. Ne tuntuu niin oudolta ja mä takerun niinku niihin. Tai vaikka dollarin takana on se niin, pyramidi ja se All Seeing Eye. Et vasta sitten kun mä tavallaan saan sen Pekka Lahtisen kirja, missä tästä symboliikasta niin puhutaan, niin aina on niin tällaista esoteerista, tai siis tätä vapamurreiden symboliikkaa. Sitä ei, vaan niin, ei sanallakaan mainittu, mutta toisaalta vielä 1500-1600-luvun kirjallisuudessa, että siellä on tämmöinen tyyppi kuin Sir Francis Bacon, ja hänen ympärillään näitä alkemisteja, niin hän oli niin ruusuristiläisiä. Että tämmöinenkin seura sitten oli. Eli tätä kautta mä tietysti uppoon tähän koko tähän tämmöiseen salaseurojen historiaan. Okei. Että oliko tämä vähän se niin kuin tämän symboliikan kautta sitten ja tämän esoterian kautta ja Sir Francis Baconin kautta sitten joku voisi ajatella, että putosit kaninkoloa syvemmälle. Olihan se nyt kaninkolossa pyöriskelemistä siinä, että näillä on tällaiset. Sitten kun lähtee lukemaan taas sitten Yhdysvaltain niin kun ylipäätä sitä kristillisyyden historiaa ja oikeistokristillisyyttä, ja ylipäätänsä kun niin kun vapaamuurareiden tähän niin kun symboliikkaan lähtee tutustumaan, yhtäkkiä sitä näkee joka paikassa. Niin. että kirkot on sitä täynnä ja kaikki nämä käsimerkit, mitä nämä tekee, millä ne viestittelee toisilleen. Tämmöinen sieltä heidän omasta kirjallisuudestaan löytyy tämä kaikki. Niin sitten yhtäkkiä niin kun sä näetkin niitä, että nämä poliitikot kättelee näillä merkeillä toisiaan tai tekee niitä jossain valokuvissa. Ja yhtäkkiä niin kun katsoo niin kun aivan eri silmin tätä maailmaa. Niin, toi on kyllä mielenkiintoista siis ihan siitäkin perspektiivistä, että niin kun ottamatta kantaa, että mikä käsisymboli tarkoittaa ja mitä, ja tarkoittaako se jotain, ja miten tämä maailma toimii, mutta siis se, että ylipäätään, että minkä perspektiivin läpi me katsotaan, niin voihan se olla, että kun joku voisi sanoa tähän niin kuin kritiikkinä, että sä alat miettiä, että nää kaiken takana on joku symboli, niin sitten sä näet niitä myös enemmän kuin niitä onkaan, että, tai onko niitä, niin se on mielenkiintoista. Just tämä, että millä, kuinka vahvasti se meidän niin kun, ne lenssit, miten me nähdään maailmaa, niin vaikuttaa ja värittää myös sitä meidän maailmaa. Niin, mutta kaista alkoi heti nähdä semmoisia vähän sielläkin, missä sitä ei ehkä välttämättä ollutkaan, niin rupesin näkemään vähän liikaankin. Mutta oikeastaan se, että et jos mä ajattelen sitä mun tutkielmaa, tai mitä mä halusin tutkia, niin oli toisaalta just se maailman valtarakenteet. Ja se on ihan, niin kuin, ihan oikeasti tutkimusala. Niin siis sä oot tässä nyt, sä oot kirjoittamassa nyt kirjaa, mä tiedän, saanko sitä paljastaa vielä? No kyllä se saa paljastaa, kun mä saan sen silleen järkevästi kokoon. Joo.
että se olisi ymmärrettävääkin. Niin. No, tähän väliin voisi sanoa, että niille, jotka nyt katsoo vaikka tätä ja ette ole katsonut viimeistä jaksoa, niin kannattaa käydä ehdottomasti katsomassa se. Siinä me niin kuin alustetaan ensimmäistä maailmansotaa, toista maailmansotaa, käydään läpi, että minkälaisia mahdollisia skenaarioita siellä voi olla taustalla. Niin, ja sitten käytiin läpi tätä pankkirisuvun historiaa vähän. Ja sä esitit hyvän niin kuin pointin. Joo. Siis tämä on hyvä vuorovaikutus, kun sä sanoit, että Suomen markka ja Rothschildin pankki. Niin, mä sanoin. Joo, olisinkohan mä sen leikannut pois, en tiedä. En tiedä, jos olet leikannut, mutta sä esitit mulle tällaisen kysymyksen. Joo, mä muistan, tai joo. Jonkun huomautuksen, niin. Että onko siinä yhteys? Joo, olikin. Niin nyt sä oot tutkinut. Löysinkin okay. Tähän. Joo. Teemu Keskisarja ja mikä hänen kaverinsa oli, ne on kirjoittanut kirjan kuin Erehtymättömät. Joo. Niin siellä kirjassa kerrotaan tästä Suomen markan historiasta. Ja todellakin 1860, kun Suomen markka niin kuin perustetaan, niin ei oikein ollut rahaa Suomella. Niin, mä oon kuullut tämmöisen teorian. Tuo Rothschildin pankkiirisuku siis rahoitti. Antoi lainaa, jotta se pystyttiin sitomaan hopeakantaan. Se oli ensin hopeakantaan sidottu. Eli Rothschild on antanut niin kuin, tavallaan ne hopeat tavallaan pantiksi kenties, tai lainaa siinä mielessä, että se pystyttiin sitomaan siihen hopeakantaan, koska Suomella ei ollut omaa hopeakantaa. Ei ollut pääomia, ei mitään. Niin ei tavallaan muuten siitä olisi vähän niin kuin tullut siinä ajassa vähän niin kuin ajateltu arvottomaksi sitä markkaa, jos sitä ei olisi sidottu mihinkään. Niin, no, okay. Rothschildin pankkiirisuku näki niin kuin nämä Suomen mahdollisuudet, puuvarat ja että teollisuus lähtee tästä käyntiin. Ja itse asiassa se olikin niin kuin ihan, että Suomen teollisuus lähtee. Joo. Ja ihan niin kuin ensimmäisenä Euroopassa suurin piirtein tulee, miten tänne Pohjolan perukoille, rautatieverkostokin tulee jo, aletaan jo silloin heti rakentaa. Et seuraava tilanne on siinä, että kun tulee näitä katovuosia ja Suomen markka onkin taas jo ongelmissa, tai koko Suomen talous, niin J.V. Snellman ynnä kaverit niin kuin käy uudestaan koputtelemassa siellä Rothschildin ove, että tulisiko lisää rahaa ja siinä oli niin kuin vähän taivuttelemista, että Rothschild sitten lainotti jälleen kerran uudestaan, mutta se, jos se Teemu Keskisarja tätä nyt sitten katsoo, niin ja tihinkinä tähän tulee, niin hänellä oli siinä kirjassaan hirveän pitkät selostukset, että mitenkä, että on täysin käsittämätöntä, että tänne tämmöiseen takapajuiseen maatalousmaahan niin kuin joku Rothschildin suuri pankkiirisuku alkaa sijoittaa millään lailla. Että mitä tässä niin kuin on taustalla? Tai joo. Siinä esitettiin kysymyksiä, mutta mulla on vastaus. Tämä liittyy suurvaltapolitiikkaan. Joo. Siis Yhdysvalloissahan oli meneillään sisällissota. Ja sitä rahoitti muista Rothschild molempia etelää ja pohjoista. Hetkinen, Jenkessä oli menossa sisällissota? Siis sisällissota 1860-luvulla. Joo. Niin ja sä sanot, että Rothschild olisi rahoittanut molempia osapuolia rahoitti siellä. Minkälainen todistus tuohon? No, me voidaan mennä... No, kyllä mä voin sulla hakea ne, ketkä niistä on kirjoittanut. Mutta, okay. Mutta siellä oli tällainen pohjoisen agenttina oli Rothschildilla joku August Belmont, ja sitten etelän oli Erlangerin. Nyt päästäs vähän taas sivuraiteelle. Mä mietin, että oliko Abraham Lincoln, että mitä sä oot mieltä tästä teoriasta, että hän halusi vaan niin kuin tämän orjuuden lopettaa. Että, no se, että olisiko se ollut se oli sitten taas semmoinen sotapropagandaa, että se halusi pelastaa siis tämän unionin. Joo. Ja Rothschild taas halusi niin kuin horjuttaa, kun se ei ollut oikein päässyt sinne Amerikan niin kuin markkinoille kunnolla. Niin, samalla lailla kuin niin, Englantiin niin. Vaikka. Ja pohjoinen oli vähän niin kuin lähtenyt nostamaan näitä kaikkia suojatulleja ynnä muuta eurooppalaisia, siis edistääkseen omaa pohjoisen teollisuutta. Ja se taas vaikeutti etelävaltioiden niin kuin tilannetta. Ja siellä etelävaltiot sitten joutui kalliimmalla ostamaan niitä eurooppalaisia tuotteita ynnä muuta, niin se vaikeutti niiden taloutta. Että ainoa on tämä talous. Joo. Ja Lincoln ei suostunut siihen keskuspankkiin jälleenkään kerran, niin silloin Rothschild valitsee sisällissodan, että horjutetaan, sitten velkaannutetaan nyt tämä
tämä järjestelmä, joo. Amerikka. Ja tota, sitten etelävaltioillahan oli semmoinen unelma, siellä oli erilaisia johtajia, muun muassa Albert Pike ja näin, niin ne halusi tuota noin semmoisen orjavaltio, ja ne lähti levittäytyyn jo Meksikonkin suuntaan, ja siitä löytyy ihan historiatietoa. Okay. No niin, mutta Lincoln on pienessä hädässä. Okay. Mitäs nyt tehdään, kun niin hän kääntyy Aleksanteri toisen puolen, Venäjän tsaarin puoleen, joka oli nyt vähän niin kuin vetäytynyt tästä liittoumasta ikään kuin näiden veljeskunnan keskuudessa. Eli se on mun mielestä tosi mielenkiintoista, siis todella siis, miten Suomi on tämmöisen suurvaltapelin nappulana. Mutta millä lailla Suomi on suurvaltapelin? No mäpäs kerron sen juuri, koska nyt täytyy vähän nämä taustat tietää. Joo. Eli että Lincoln kääntyy Aleksanteri toisen puoleen, ja Aleksanterihan lähettää oman laivastonsa sinne niin kuin suojaksi. Ja avuksi. Tulee avuksi. Ja sitten tulee niin kuin sellainen pieni suojamuuri, että ei voi tämä Rothschildit ja Englannin pankkihuone ei pysty niin, kuin niin vyöryttää. Aivan, kun Abraham Lincolnilla tulee vähän apujoukkoja. Apujoukkoja joo. Tulee siihen. Niin, no tota, nyt menee taas mielenkiintoa. Joo, niin sitten tässä kohtaa, niin kun tämä Rothschildin pankkiirihuone haluaa siis horjuttaa suurta Venäjän imperiumia, niin hän rupeaa niinku auttaa näitä Venäjän etupiirissä olevia niinku Suomea rahoittamaan, heikentääkseen Venäjää. Mutta millä lailla se olisi heikentänyt? No, että enää itsenäistyy. Ai taivaan, okei, okay. Siinä mielessä, että Venäjä ei pystyisi niinku jollain lailla käyttämään niin paljon hyväksi. Tai, niin, ja semmoista, tai että imperiumi heikkenee. Niin, okei. Okay. Se alki tuo jossain Puolassakin vähän kansannousuja. Ja okei, ja kaikkea tällaista. Että se rupeaa vähän niin kuin hyökkäilemään nyt. Ja miten se olisi näkynyt Suomessa, osaksi siihen sanoa? Että niin kuin se, että jos niin kuin ajatellaan, että Rothschild olisi sitten rahoittanut tai auttanut, vaikka Suomea no siis, jollain lailla itsenäistyy, niin siis just tämä rautatie esimerkiksi vai jollain? Näkee siis Suomessa kuitenkin nämä tämmöiset mahdollisuudet, tämä puuteollisuus, koneteollisuus ynnä muut. Ja hän sitten kuitenkin niin kuin näki, että Suomen kansa on sellaista potentiaalista väkeä. Tähän. Et Venäjähän oli kuitenkin sitten taas niinku takapajusempi, että kyllähän se Ruotsin valta oli jo Suomea sivistänyt sillä lailla, että täällä oli jonkunlaisia talouden rakenteita kuitenkin olemassa. Ja siitähän se sitten tosiaan niinku lähtee. Tuleehan tämä koko eurooppalaiset, nämä erilaiset pääomasijoittajat lähtee tekemään. Mistä meille nämä tuotemerkit kaikki on tullut? Karl Fazer, itävaltalainen suklaatehtailija Paulik, kahvipahtimot, eli kaikki nämä lähtee, Enso Gutzeit, puuteollisuus. Niin, että mistä puolelta ne tulee ne nimet ja brändit. Niin, mutta siis tämä, että kyllä tällä oli vaikutusta Suomeen. Okei. Ja voisi sanoa siitä, että sieltä asti jo tavallaan tämä Suomen talous ja teollisuus on kytkeytynyt Eurooppaan. Että että se on niin kuin, mitä Suomelle tapahtuu sitten maailmansodissa. Ensinnäkin, no ensimmäinen maailmansota on tietysti hieno asia, että Suomi saa itsenäisyyden. Mutta toisen maailmansodan historiankin liittyy sitten Suomen osalta semmoisia piirteitä ja asioita, mistä ei ole haluttu kertoa. No, sä vähän johdattelit mua tähän kysymykseen sitten, että no minkälaisia piirteitä? Tää en tiedä johdattelitko, mutta mä näen tässä mahdollisuuden kysyä, että tämähän heti kiinnostaa, että minkälaisia piirteitä. Jos ei ole tutustuttu reservin pajuri Hautamäen tutkimuksiin, niin hänhän oli saanut käsiinsä nämä Marskin Mannerheimin salaiset pöytäkirjat. Okei, siis hetkinen, okei. Tämmöisen hänen asianajajansa tai tämmöinen sihteerinsä oli tämmöinen Tahvanainen vuodesta 39 eteenpäin. Joo. Niin Manner, hän ottaa itselleen haltuunsa ne kaikki salaiset pöytäkirjat. Ja niitä, ne päätyy sitten jossain tuolla, tämä on kirjoittanut tämä Hautamäki siis, Suomi myrskyn silmässä -kirjan tuossa joku kymmenisen vuotta sitten. Joo. Ja alkoi luennoimaankin siitä aiheesta. Niin hän toi esille, että hän oli saanut nämä Tahvanaisen tekemät
päiväkirjat ja muistiinpanot ja salaiset asiakirjat. Ja siellä piirtyy mielenkiintoinen kuva siitä, että Mannerheim joutui salaamaan, muuttamaan historiaa. Hän ei voinut sitten sitä kirjoittaa, koska se olisi ollut epäedullinen englantilaisille ja amerikkalaisille. Se joku tieto, mikä hänellä on niin, niin niissä pöytäkirjoissa on. Niissä että pöytäkirjoissa löytyy lukuisat kerrat sellainen maininta, että englantilaiset ja amerikkalaiset on sopinut jo ennen kuin siis Stalin hyökkää edes Suomeen, niin yhteistyöstä. Ja sitten vaan niin kuin ikään kuin Hitler houkutellaan hyökkäämään. Ja vielä vähän niin kuin petetäänkin siinä touhussa, koska Hitler oli tehnyt hyökkäämättömyyssopimuksen Stalinin kanssa. Hetkinen, sanois vielä uudestaan tuo. Eli sä tiedät tämä Ribbentrop-Molotov. Salainen pöytäkirja. En tiedä tästä. Opettaa historiaa. Niin, ei, siis eli siis mä en ole näissä asioissa todellakaan ekspertti. Hitler ja Stalinin ulkoministeri ja Hitlerin ulkoministeri, niin tämähän oli tämä Ribbentrop-Molotov. Okei. Okay. Molotovin koktailista mä oon kuullut. No niin, eli hyökkäämättömyyssopimus, jossa on jaettu etupiirit. Joo. Eli Baltian maat plus Suomi kuuluu Venäjän tai siis Neuvostoliiton Stalinille etupiiriin. Okay. Hän saa hyökätä, siis Stalin saa hyökätä ihan vapaasti näin. Okei. Okay. Tällainen sopimus ollaan tehty etukäteen. Ja sitten Hitler ajatteli, että kun nämä kaikki entiset diktaattorit aina on niin kuin erehtynyt siinä, että oli joutunut kahden rintaman sotaan, niin että Venäjä on sellainen, minkä kanssa ei pidä joutua napit vastakkain, eli tehdään sopimus. Okei, aivan siis sen takia, että kun tulee lännestä jo niin sitten jos me oltaisiin kahdella rintamalla, niin siis armeija menee. Saksa ei halua tämmöiseen tilanteeseen, ja Hitler niin kuin pelaa sitä peliä, että pitää Stalinin kanssa sopia. Ja no nyt sitten kuitenkin Stalin on jo käynyt sopimassa amerikkalaisten kanssa. Että, okei, niin kuin aikaisemmin. Niin, ja sitten niin kuin Neuvostoliiton ja Saksan piti niin kuin samana päivänä hyökätä. Silloin vuonna 1939, ensimmäinen päivä 1939, niin Hitler hyökkää sinne Puolaan, mutta Stalin ei hyökkääkään, se viivyttää sitä 17. päivää asti, jolloin tämä näyttää historiassa sit siltä, että Hitler oli se, joka hyökkäsi, Saksa oli se, joka hyökkäsi, vaikka niiden piti yhdessä ottaa tuo Puola ja vyöryttää tämä etupiirihomma. Joo, okei. Okay. Ja sitten vasta vuonna, tai sitten niin kuin marraskuun lopulla, niin sitten Stalin hyökkää Suomeen. Mm-hmm. Ja oli ihan mielenkiintoista kyllä, että oli Stalinin ohjekirjassa lukee, että muistakaa pysähtyä Ruotsin rajalla. Okay, että Ruotsia ei vallata. Okay. mutta kyllähän tämä historia kertoo meille, että mikä oli ne Suomen vahvuudet siinä. Et meillä oli kuitenkin se jääkärikoulutus ollut sieltä 1800-luvun lopulta, tai 1900-luvun alussa. Sä tiedät, mistä tiedätkö? Kysynkö? En tiedä. Jääkäristä mitään? En tiedä. Eli siis kun alkoi nämä Venäjän sortokaudet, kun Venäjähän rupesi tulemaan sitten hyvin vainoharhaiseksi siitä, että niin kuin, että mitenkä sitä Venäjän imperiumia koko ajan horjutetaan, niin sitten alkoi tämä Venäjän politiikka, tällainen venäläistäminen. Eli sortokausi, sanotaan Suomessa sortokausiksi, eli Suomen oikeuksia ja autonomiaa ruvettiin rajoittamaan. Ja tietenkin kun suomalaiset oli tottunut autonomiaan ja näihin etuoikeuksiin ja muihin, niin sehän suututti. Niin Suomesta niin kuin tämmöiset nuoret yliopisto-opiskelijat, miehet, niin sanoivat, että Suomi on irrotettava Venäjästä vaikka väkivalloin. Ja lähtee hakemaan Saksassa tämän jääkärikoulutuksen. Eli nämä, jääkärit oli ne, jotka silloin 1917, niin on ne, jotka, että Suomi itsenäistyy. Eli tuo valtiotieteen tohtori Ilkka Hakalehtohan on kirjoittanut tästä Suomen itsenäistymisen niin kuin, niistä vuosista, että mitenkä erilaiset poliittiset puolueet ja ryhmittymät asennoitu tähän Suomen itsenäistymiseen. Eli Suomen poliittinen eliitti hieman tarkkaili, että mitä tapahtuu, voittaako Lenin, mitä tapahtuu, että voiko Suomi tässä vai olisiko parempi vielä pysyä tässä Venäjän tai jonkun Neuvosto-Venäjän yhteydessä, eli pelaa peliä. Joo. Mutta siellä oli vaan niin kuin jääkärit ja olisiko ollut vaikka
kepulaiset, tai siis nämä Santeri Alkio ehkä oli sellainen, että Suomi itsenäiseksi. Okay. Eli ei tämä ollut niin, niin selviö, se selvä niin peli, että mitenkä Suomi sen itsenäisyydenkään sai. Mm. Ja että sillä oli hyvin suuri merkitys näillä jääkäreillä. Ja kun ne pystyi sitten kouluttamaan myös sitten toisia. Ja sitten kun ne asetti sen hallituksen sinne Vaasaan ja lähti sieltä sitten vyöryttää, niin tämä liittyy kyllä siis sillä tavalla, että kyllä minua on kiinnostanut Suomen itsenäistymisenkin historia, että siis mun isoisä tosiaan Tampereella on töissä Tampellan tehtaalla ja vie minut lapsuudessa katsomaan näitä Pyynikinharjulle Tampereelle niitä puita. Hmm. Sanoo, että kun täällä on näitä vieläkin näitä luoteja, enää ei oikein kasva enää suoraksikaan nää, että täällä taisteltiin. Okay. Ja näin. Tää punaisten ja valkoisten välinen taistelu ja valkoinen Suomi sitten voittaa. Aivan. Eli no mitäs? Ei kun joo, että tää lähti siitä, että kun sä aloit kertoa tästä, että Suomi oli tämmönen pelinappula tavallaan. Ja tietyllä lailla tähän laajempaan kuvaan niin kuin, liittyen tähän Amerikan sisällissotaan. No se oli alko sieltä, mutta sitten niin, kun ajatellaan sitten sitä jatkosodan tai talvisodankin vaiheita, niin esimerkiksi nyt tämä Hautamäen tutkimushan oli siinä, että näistä Marskin pöytäkirjoista niin löytyy tieto, että eli tämä oli reservimajuri Erkki Hautamäki, Suomi myrskyn silmässä. Yksi sota ja kaksi näytöstä. Eli se oli Vilho Tahvanainen, erikoisasiamies, ja säilytti nämä salaiset asiakirjat. Ja kerrotaan näin, että... Ja kenen kanssa ne salaiset asiakirjat, tai siis mitä niissä oli? Eli niissä salaisissa asiakirjoissa, oliko niissä siis niin kuin sopimuksia johonkin suuntaan tai... Niin, siis täällä on, että näiden Tahvanaisen asiakirjojen mukaan niin Marski mainitsee ainakin 10 kertaa, että Neuvostoliitto tekee salaisen sopimuksen lännen kanssa jo ennen kuin syökkää edes Suomeen. Okei, tai ennen kuin Hitler mitään tajuaa. Eli siinä oltaisiin vähän niin kuin Hitleriä pelattu pussiin sitten. Joo, niin. Ja tästä niin kun tästä Tahvanaisen asiakirjosta löytyy tämmöinenkin tieto, että tämmöinen porukka ranskalaisia diplomaatteja ja amerikkalaisia diplomaatteja olisi käynyt Moskovassa. Ne oli palaamassa Moskovasta, niin tällä Kaleva lentokone Tallinna-Helsinki, niin se ammutaan alas. Siis lentotutkijoiden mukaan se ammuttiin alas. Niin kuinka siellä lentokoneessa oli? No he varmasti tiesivät jotain sellaista, mitä ei saanut tuoda julki. Eli, eli täällä löytyy semmosia. No sitten, että Suomi odottaa sitä apua lännestä siinä sitten talvisodan jälkeen. Tulee rauha. Mm. Suomen, siis talvisota kesti tasan 105 päivää. 13.3. taisi loppua. Okay. No joka tapauksessa. Suomihan odottaa siinä apua Churchillilta tai Rooseveltilta, mutta heidän suunnitelma tavallaan meni pieleen, että Suomeen ei päästy tai ei enää kannattanutkaan tulla Suomeen, koska Hitler miehitti Norjan. Okei. Okay. Mm. Eli näistä asiakirjoista löytyy se tieto, että sen jälkeen niin kun Churchill ja Roosevelt luovuttaa siis tavallaan sen ajatuksen, että Suomea tultaisiin auttamaan. Okei. Koska sitten taas olisi oltu siinä kahden rintaman välissä. Niin. Mm. Okei. Mutta sitten näistä Tahvanaisen asiakirjoista, jota tämä Hautamäkikin ihmettelee, että mitenkä näitä ohjeita, niin kuin, että ikään kuin ne olisi niin kuin etukäteen suunniteltu nämä kaikki taistelut ja kuvaukset ja muuta. Mm. Siis niin kuin, että mitä tapahtuu. Että Suomi saa jotenkin sellaiset ohjeet, että Suomi taisteli, koska niin oli päätetty. Että ikään kuin, niin kuin Stalin olisi määrännyt, että Suomen piti nyt vaan taistella. Okay. Että nämä on niin kuin ikään kuin sotien tilanteet olisi
olisi vähän niin kuin etukäteen ja sovittu. Sitten, mutta miten sitten sua Suomen niin kuin, yhdistyminen Saksan kanssa tapahtui sitten? No sekin on jännä juttu, että... Että pitikö Stalin... Venäjän niin kuin, hyökätä ennen kuin se Saksa olisi miettinyt Suomen vai miten se oli ajateltu mennä niin, mutta sitten se ei mennytkään niin helposti ja sitten Saksa yhdistyikin Suomen kanssa? Taikka vai miten? Mannerheim jotenkin odotti kovasti sellaista tilannetta, että olisi päästy tuon Stalinin kanssa sopimaan rauhaa, eikä niin kuin sotia. Mannerheim oli aika vastentahtoisesti lähti sotaan. Joo. Hänellä oli jotain tietynlaista sympatiaa ja jonkunlaista luottamusta. Hän oli jotain henkilökohtaisia neuvonpitojakin ollut Stalinin kanssa. Ja hän jää odottamaan ikään kuin Stalinilta semmoista vahvistusta sille, että, se, että Venäjä tai Neuvostoliitto ei enää hyökkää. Sitä ei koskaan tullut. Jolloin ja Suomessa oli vahvasti sellaisia Mannerheimin vastaisia saksamielisiä. Ja tulee tämä Suur-Suomi-ajattelu ja tällaiset, niin saksamieliset lähtee hyvin voimakkaasti kuitenkin hakeutuu siihen yhteyteen, että taistellaan. Sitten Mannerheim sai kuitenkin niinku, ne ikään kuin sillä omalla persoonallaan ja sillä Venäjän myönteisyydelläänkin toisaalta sen, että ei Saksan kanssa voi lähteä niin kuin tällaiseen muuhun kuin erillissotaan. Mutta toisaalta Saksan intresseissä oli Lappi. Minkä takia? No kun tämäkin on niin kuin käsittämätön juttu, että toi Stalin pakottaa niissä talvisodan rauhan ehdoissa Suomen yhteistyössä niin kuin Stalinin kanssa ja Neuvostoliiton kanssa rakentamaan semmoista Sallan rataa, poikkirataa Murmanilta Ruotsiin. Joo. Itse asiassa ja sitä on ihmetty, että mitä hemmettiä semmoista rataa, poikkirataa, että niistä nyt tarvitaan Suomen poikki Lapissa. Joo. Oletko sä kuullut tällaista Sallan radasta ikinä? Ei. En ole kuullut. Mäkin olen näitä ei ole mistään Tahvanaisen päiväkirjoissa eikä missään, vaan itse törmännyt, että mitä ihmettä tämmöistäkin, että rauhanehdoissa määrätään tällainen rata, että jostain tuolta pohjoisen kautta, missä on niinku ihan hirveä, mitä nyt Venäjässä, tai Neuvostoliitto sieltä tarvii yhtään mitään. Joo. No itse asiassa Ruotsissahan, se meni siis poikkirata Ruotsiin saakka, niin Ruotsissahan on Malmia. Okei. Okay. Ja se oli ilmeisesti Saksan sotakoneiston pyörittämiseen aika oleellinen se Ruotsin Malmi. Okay. Ja tämä Hautamäkikin oli törmännyt siihen Ruotsin Malmi-asiaan. Mutta miksi piti sitten Venäjään asti mennä Lapin kautta? No siis se onkin, että oliko se sitten vaan niinku silmänlumetta, että jos Stalin jo tiesi, että täytyyhän tämä vastapuolikin saada toimimaan. Että on vaikea taistella, jos toinen luovuttaa aika nopeasti. Okei. Nyt menee taas kyllä. eli että kyllähän se Saksa, siis oliko näin, mä en niin, mestä väittää, mutta joka tapauksessa se hyödytti Saksaa se rata. Okei. Ja kyllähän kai tuo... Ja se ratta tehtiin, se oli. On, ja se oli onko se vieläkin? On, se on johonkin 80-luvulla ollut jopa käytössäkin, ja sitä haamurataa on täällä sitten jo ihmeteltykin, että mikä sen homman nimi sitten olikaan. Joo. Että mulla on siitäkin jonkunlaisia lehtiartikkeleita, kun niitä nyt vaan löytyisi. Joo, keskustelu on vauhdittamassa, no niin, Flow-kahvi. Sallan rata ja operaatio Barbarossa. Okei. Eli tästä Saalinen hyökkäysurasta Suomeen tulikin Hitlerin hyökkäystie Venäjälle. Eli joo. Se menikin päinvastoin loppujen lopuksi. On kyllä. Historian kyllä. Tämä on ollut ihan mielenkiintoista. Mistähän mä oon tämän artikkelin ottanut. Onko näistä kaikista myös jopa sun kirjassa, vai onko tämä nyt tää on niin kuin erillistä? Ei no ole... mä ajattelen yhdistää nämä kaikki, missä niin kuin ehkä kun täällä on niin kuin Stalinin Neuvostoliitto perusteli Sallan alueen ottamista tarpeella suojata Murmanin rata. Rataa Suomenlapin poikki perusteltiin tavaroiden kautta kululla Ruotsiin. Perustelut tuntuvat ristiriitaisilta. Okay. Oliko kyse ulkomaankaupan edistämisestä vai oliko suursotaan varustautuvan suurvallan kiikarissa kiirunan rautamalmi? No joka tapauksessa Hitler kuitenkin rupesi sitä rataa käyttää. Et siitä tuli tämä operaatio. Mitä sillä malmilla olisi sitten voinut tehdä? Siis niinku... No siis sehän on polttoainetta. Okei, okay, joo. Siis sitä tarvitaan. Niin. Tykistöä niin, vai niin, mihin? Niin. Okei. Okay. On se raaka-ainetta ja siitä voidaan tehdä kaikkea rautaa. Ja, niin. Ja se on arvokasta kaupankäyntiinkin. Kyllä.
Okei. Eli tämä on niinku moni historioitsija aina mainitsee tämän Ruotsin Malmin. Ja tämä itse asiassa Hautamäkikin oli kiinnostunut siitä, niin hän oli sitten järjestänyt tällaisen tapaamisen, kun mikä sen tyypin nimi oli, joku Paarma. Sen kanssa hän olisi halunnut keskustella tämmöisen geologin kanssa tästä Ruotsin Malmista, kun sillä oli siitä tietoa. Joo. Yllättäen, kun hänellä oli se tapaaminen, niin sitten se kuolikin edellisenä yönä. Ja milloin tämä oli siis joskus? Tämä mulla ei sitä vuosilukua, mutta ihan kun tämä Hautamäki tutki tätä asiaa, niin se sitten yllättäen kuolikin sitten se tyyppi, joka olisi siitä voinut antaa tietoa. Mikä sen tyypin nimi oli? Joku Paarma se oli. Heikki Paarma, geologi. Kuoli juuri edellisenä yönä, kun Erkki Hautamäen piti tavata Paarma Oulussa. Heidän piti keskustella Ruotsin Malmista sodan aikana käytetystä Ruotsin Malmista. Että Paarmalla oli tästä Ruotsin Malmista jotain tietoa. Kysymys, oliko tieto arkaluonteista? Samaten Jukka Seppinen, valtiotieteen tohtori, niin herättää kysymyksiä, mikä oli Ruotsin Malmin osuus. Nämä on tämmöisiä, mitä ei ole vielä selvitetty. Okei, niin, niin aivan, nämä on vielä vähän niin kuin niin, mysteerejä. Mä herätän näitä mysteerit esiin. Meillä on kyllä Kempen podcastikin ollut vähän heitellyt tämmöisiä eri suuntaan erilaisia mysteerikysymyksiä ilmaan, että ne, jotka tietää, niin voi sitten ottaa yhteyttä ja tulla kertoa lisää, jos joku tätä katsoo ja kuuntelee, niin ihan mutta mielellä. Mutta ylipäätänsä Suomen historia, että sitten tapahtuu tämä toisen maailmansodan jälkeen kuitenkin, että Suomi joutuu kuitenkin, niin Neuvostoliitto sitten pääsee Suomen sisäpolitiikkaan ja Urho Kekkosenkin asema. Mm. Että oliko hän oikeasti Neuvostoliiton agentti, KGB:n agentti vai Suomen pelastaja. Niin, no siis tämähän on niin kuin... Niin, ja sitten just se, että kun... Ja ai niin, vielä palataksemme tuohon toiseen maailmansotaan, niin tämä Erkki Hautamäkikin mainitsee, että mitenkä haluton... Tuo Hitler, että Hitler oli houkuteltu tähän sotaan ja tajusi, että se on kahden ilman sodassa eikä tästä mitään tuu, niin sehän oli ihan hätäpäissään, että nyt täytyy äkkiä saada rauha. Niin ihan onneton menee lähettämään niin kuin Rudolf Hessin sinne lentokoneineen sinne Englantiin tekee rauhaa vuonna 1941. Okei. Että ei tästä tule mitään. Niin kuin siis viime jaksossa voi sen verran pohjustaa, että puhuttiin siitä, että tämänkin sodan taustalla ja miten tämä koko skenaario tähän toiseen maailmansotaan päätyy, että siellä olisi ollut jotkut pankkirisuvut rahoittamassa molempia puolia. Niin sen ei pitänyt loppua, kato niin lyhyen, ei ollut vielä täyttynyt. Niin, siis sitä mä vähän tässä pohjustin, että niille, jotka katsoo nyt vaan tätä jaksoa, niin katsotaan se edellinen jakso. Eli niin sitten tämä aukeaa vielä enemmän tämä, mitä sä oot tässä sanomassa kenties. Rudolf Hess otettiin kiinni ja hiljennettiin ja pidettiin kuolemansa saakka eristyksissä. Koko maailmalta. Ja häntä lähelle pääsi sitten ainoastaan tämmöinen sairaanhoitaja. Ja, joka on kirjoittanut sitä kirjan. Joka on kirjoittanut siitä kirjan, että aha. Että miten tämän tarinaa ei koskaan päästetty. Hitler's right hand man and how he flew off to England. His plane of course crashed in Scotland and he was made a prisoner of the Allies. Niin. Okei. Hänen ei koskaan annettu puhua, ettei tämä tule mitenkään julki, että oikeasti. Se on epäedullista tietenkin nyt näille niin Amerikkaan. No onko sä koskaan miettinyt, Mari, että kannattaako näistä nyt ihan tälleen näin avoimesti heittää näitä kysymyksiä ilmaan ja puhua? Onko sulla koskaan käynyt mielestä, että siis ollut semmoinen fiilis, että hetkinen, että sä oot lukenut ja tutkinut vaan niin paljon näitä, että onko sulla tullut koskaan ajatuksena, että hetkinen, että kannattaako nyt näistä näin avoimesti puhua? No, en mä tiedä. Mä oon aika mitään pelkäämätä. Niin. Siis mitä pelättävää on, koska tärkeää, kun mä ajattelin, että tämä on ihan tämmöinen, miten Suomi sitten niin tavallaan länteen kääntyi. Mm. Jos ajatellaan, että 1800-luvun lopussa, että meillä on kuitenkin niin kuin, tämä suomalaisuusliike, jopa ruotsalaiset suvut kääntää nimensä suomalaisiksi, että,
että okay, olkaamme suomalaisia, että ruotsalaisia emme ole, venäläisiksi emme tule, niin, olkaamme niin suomalaisia. Niin, niin mitä ihmettä Suomen historiassa tapahtuu, kun päästään 1900-luvun alkuun, että Suomi ei kykene olemaan itsenäinen, että äkkiä hakeudutaan niin kuin EU:n ja niin kuin läntistä turvaa haetaan. Mm. Et Suomella on tämmöinen kyvyttömyys. Ja itse asiassa, kun mä tulin tänne sun podcastiin, niin mä olin hetken aikaa tuossa kirjastossa, niin siellä löytyi tämmöinen ihmeellinen kun lehti kuin Suomi, Suomimieli. Eli tämmöinen Suomalaisuuden liiton lehti, ja siellä oli tota, tämmöisen vihavainen, hänhän on kirjoittanut Suomi-rähmällään, tämä suomettumisen historiasta, tämä Timo Vihavainen. Niin hänen tämmöinen pieni artikkeli siinä, että hän oli lainannut tämmöisen Kyösti Skytten kirjaa vuodelta 1977, missä oli tämä, että suomalaisuuden ongelma on nykyään ollut se, että tämmöisesti neuroottisesti haetaan turvaa jostakin, eikä kyetä olemaan itsenäisiä. Ja se oli siinä silloin itsenäistymisen alussakin, että, niin kun, että haetaan joku Saksan kuningas meille, niin, joka ei sitten tulekaan kuninkaaksi ja niin kuin ei uskalleta eikä osata seisoa omilla jaloilla. Tai jotain hyvin neuroottista hakea se turva jostain niin kuin läntisestä liittoumasta, joka on... No nythän tämä kysymys on vähän taas pinnalla. Eihän tätä ole edes. Eihän EUlla ole mitään puolustusliittoa, kun sehän on kaikki vaan NATO-touhua. Niin. Et ainoastaan Ruotsi ja Suomi ei kuulu NATOon. Ja tämä koko toisen maailmansodan jälkeen rakennettu Eurooppa niin on ollut niin täysin Amerikan ja tämän läntisen liittouman niin kuin rakentamaa NATO-tusta. Ja sitten meillä, Suomella on se kaikkein suurin raja tämän niin meidän itäisen naapurin kanssa. Niin kyllä tässä, niin onko se suurin? No on. Että kun katsoo mutta entä Ukraina? Onko se? No Ukraina on nyt siinä semmoinen tietyllä tapaa toistaiseksi vielä ei-Natossa, niin, mutta tota, länsiliittoumahan on sitä kosiskellut sinne jo pitemmän aikaa. No tästä päästään tähän tämmöiseen asisiltakysymykseen, että siis mä oon niin kuin tästä historiasta aika ulkona, mutta siis mulla on siis tämän jälkeen siis teidän lähetyksen, tässä voin paljastaa, että Janus Putkosen kanssa, joka taitaa olla nyt Ukrainassa, niin tota, miten sä näet, että nyt, kun tähän nyt on taas jollain lailla pinnalla tämä kysymys, että pitäisikö Suomen liittyä NATOon, niin mitä sä oot mieltä? No mä en niin kuin vielä, ennen kuin mennään tuohon. Vai mennäänkö, hypättiinkö aika paljon taas? Mennään siihen kohta, koska mä niin kuin haluan vaan, niin kuin, vaikka tästä on vähän tällainen vasemmistoväritteinen tyyppi tämä Pekka Korpinen, mutta hän on kuitenkin Suomen Pankissa ollut töissä ja hän on tämmöistä sisäpiiritietoa hyvin lähellä ollut tässä, niin sisäpiiriä tietää tämän, miten Suomi tosiaan niin kuin länteen kääntyi, niin kyllä tässä Pekka Korpisellakin on se ajatus, että aika nopeasti mentiin ja kyvyttömyys ollut säilyttää itsenäisyys. Ja tämä on, milloin tämä on kirjoitettu? Tämä on 2015, ei mitenkään hirveän vanhaa. Mutta siis täällä hän kirjoittaa vaan tästä, että olen joskus pohtinut oman aikamme historian kirjoittamisen vaikeutta. Mistä historioitsijat saavat tietonsa? Hän ottaa tässä kirjan, jonka minullakin oli pakollisena lukemistona, niin hän heti toteaa täältä, että hän on ottanut sieltä poimina, että kahteen virkkeeseen on saatu mahtumaan monta perätöntä tietoa. niin, että, eli mitkä? No EEC-kysymys oli täysin presidentin käsissä, eli tämä Suomen liittyminen Euroopan vapaakauppa-alueeseen, ja sitten toisaalta, että Neuvostoliitto oli siellä se jarruttava tekijä. Ja kaikki, mitä mä olen niin kuin tähän asiaan liittyen nyt lukenut, niin kaikki kertoo sen, että se vihreä valo, että Suomi pääsi liittymään vapaakauppa-alueeseen, eli Euroopan niin kuin siihen vapaakauppa-alueeseen, niin se päätöshän tuli Neuvostoliitosta. Kaikki tuli meidän päätökset, meidän suhteet ulkovaltoihin. Eli tämmöinen puolueettomuus oli kyllä ihan retoriikkaa. että kyllä nämä on aina tullut. Ja sitten tämä vielä tämä KGP-touhu, niin meillähän on tämmöinen kotiryssäjärjestelmä. Jokaisella suomalaisella poliitikolla oli oma kotiryssä, joka antoi neuvoja. Ja tämä oli vielä kaikkein niin kuin kauheinta Koiviston aikana. Niin, no mä oon kuullut tästä kanssa, mutta niin, joo. Eli siellä oli muutamat tämmöiset, niitä sanottiin residenteiksi, jotka oleskeli sitten Suomessa. Esimerkiksi Viktor Vladimirov. Okei. Ja sitten semmoinen joku Kosov.
mä muistan hänen etunimeensä, mutta nämä oli KGB-upseereja ja ne valisti aina, mitä Suomessa pitää tehdä. Ja mutta okei, okay, no tästä heräsi kysymys, että miksi sitten tavallaan olisi annettu vihreä valo Suomen vaikka liittyä Euroopan vapaa-alueeseen? Olisiko se ollut, nähtiinkö se, että Venäjällä, että okei, Suomi vaarastuu, niin no, se edesauttaa meidänkin kauppaan no, pidemmällä joo, tähtäimellä joo, oli, vai millä tavalla joo, just näin, että siitä oli kuitenkin sitten etua, koska meillä oli kuitenkin tätä idän kauppaa ja Suomen kautta tuli nähty teknologiaa ynnä muuta. Neuvostoliitto piti Suomea sellaisena luotettavana kauppakumppanina joo ja sai Suomen kautta sitten tätä läntistä teknologiaakin ja muuta tämmöistä. Niin, siis mä oon kuullut tästä ja Venäjän tämä kauppa, Neuvostoliiton kauppa, niin sehän oli siis tietyllä tapaa ongelma ja ongelma. Vääristi tietysti meidän tätä, siis siihen liittyy tietysti tätä korruptioa. Okei. Okay. Koska sehän oli valtiojohtosta. Niin siis hetkinen, mikä oli? Siis, Suomen presidentti joo ja hänen niin kuin johtama porukka, millä nyt nimeen näitä kaikkia, jotka näitä sopi näistä kauppasuhteista. Mm. Eli mitkä yritykset myi sitten Venäjälle tai Neuvostoliittoon. Ja ne aina sovittiin 5-vuotiskausittain, koska se suunnitelmatalous. Mm. Mm. Ja mitkä yritykset sitten saivat olla siinä Clearin kaupassa mukana. Okay. Eli se on ihan sellaista vapaata kauppaa, vaan ne sovittiin aina, että miltä tehtaalta, minkä kanssa tämä kauppa pyöritetään. Aivan. Ja, mutta se sitten esimerkiksi tämä Pekka Korpinen on sanonut sillä tavalla, että kun sanotaan, että Suomen niin kuin lama silloin 90-luvulla, että kun Venäjän kauppa sitten tyrehtyi, idän kauppa tyrehtyi, että se olisi niin kuin romuttanut ja aiheuttanut kaiken. Se on syntipukkiteoria. Kyllä tämä Pekka Korpinen sanoo, että heti 90-luvulla, kun idän kauppa romahti, niin lähti tämä länsikauppa vetää paljon paremmin ja sieltä tuli paljon korvaavaa kauppaa. Ja et sen vaikutukset oli joku 1,6% bruttokansantuotteesta, eli hyvin minimaalinen. Joo. Ja tämähän on tietysti kyseenalaistettu, just että idän kauppa on sitä muutkin. Et ei tämä ollut se syy. Okay. Et Suomen talous sit silloin, pankkikriisit ynnä muut, lama, olisi johtunut idän kaupan romahtamisesta. Niin, että se olisi ollut johtunut sitä muusta. Niin. Joo, no ei vitsi. No, mutta mikä se oli se sun nyt no nyt mä ehdin jo viiteen uuteen kysymykseen. Me voidaan palata siihen siis vielä tähän ajatukseen tästä nykytilanteesta, että kun nykyään uudelleen vaikuttaa pinnalla se kysymys, että kannattaisiko Suomen liittyä NATOon vai ei. Niin päästään siihen, ei mennä vielä siihen. Siis mulla tuli tuosta mieleen se kysymys, että Arto Laurila oli esimerkiksi tämmöinen teoria, että mikä mä olin itse silleen eka kertaa, kun hän oli jaksossa mukana, niin mä olin silleen, että miten tämä voi olla, että voiko tässä olla mitään perää, että hän kertoi, että esimerkiksi tätä Olkiluoto ja ydinvoimaa teknologiaa, että hän näkee sen mun käsittääkseni ensinnäkin niin, että se ei ole niin kuin kovin energiaystävällistä, että se niin kuin energia, mikä menee ihan vaan ylipäätään rakentaa ydinvoimalla, on jo niin energiaa hukkaavaa, että ei siinä ole mitään järkeä, siis jos mä nyt vähän kärjistän kenties tätä Arto Laurin näkemystä, mutta sitten, että se pointti olisi, niin kuin, että sillä pystytään jollain lailla niin kuin jostain ydinvoiman jätteestä tekee jotain plutoniumia tai jotain niin kuin aseteollisuudelle, mikä on sitten sitä haluttua jollain lailla ydinaseteknologiaan. Ja sitten se, nyt mä tässä pohjustan tätä sillä, että hänen näkemys olisi, että Suomella olisi ollut joku sopimus Venäjän kanssa, että meidän pitäisi, tai Suomen pitäisi tuottaa jonkun verran sitä plutoniumia vai uranium jotain, 245, mä heitän nyt ihan hatusta näitä, niin Venäjälle jonkun tietyn määrän, olisiko se ollut niin kuin toisen maailmansodan jälkeen, että semmoinen sopimus oltaisiin tehty. Mä en tämmöiseen ole vielä ainakaan törmännyt, mutta sen tiedän, että siis se ydinteknologia ja kaikki, niin sehän tuli täysin Neuvostoliitosta. Okei. Okay. Siis, et vasta sitten tämä Olkiluoto, mikä nyt tämä viimeisen mitä 10 nyt vuotta, kun on kauan, tehty, 20 vai 20 vuotta, vai kuinka kauan tämä odotettiin. Itse asiassa on. Niin, se on ranskalaista Arevan
En tiedä. Okei, joo. Mutta kun Ranskahan, joo. Euroopassa oli jo hylätty tämä ydinteknologian käyttö ja ydinvoiman käyttö, niin että miten se Ranska siellä nyt siellä, että tuntuu, että niillä oli jo se osaaminenkin niin hukassa, niin sen rakentaminenkin on ollut jo niin hankalaa. Ja se niin. On kestänyt ja kestänyt. No se on kestänyt. Siis tästä tulee mieleen, että nyt on maanantai, että huomenna onko se, onko se 22.2022 huomenna? Niin. Onko se, pitäisikö se huomenna muuten laittaa? Niin. Ei, mä en tiedä. Onhan se Arto Lauri niin kuin esittänyt hyvin lennokkaita, todella mielenkiintoisia teorioita. Joo. Että mitä tämä ydinteknologia sitten oikeasti ydinvoima on. Niin. Että tämä on jotenkin niin kuin aivan jotain paholaisen voimaa. Niin, hänhän joo. Että hän on näitäkin. Ja sitten ihan hyviähän pointteja sitten. Niin kuin taikka itsekin katoin sitten siinä kohtaa, kun se ydinreaktori sitten käynnistettiin, että se on yöllä kello 3.22. Okay. Niin, mitenkäs nyt, kun tämä Illuminati-porukan, niin kuin tämä on tämä 3.22. Okei, mikä se 3.22? No, se on joku symboli. Numerologia-symboli. Niin, että ne, jotka näihin vihkeytyy, niin kai sitten niitä ymmärtääkin. Niin. Että me tämmöiset, jotka vaan niin kuin ihmetellään näitä sitten, että onko näillä jotain yhteyttä. Ja onko näitä meidän kiusaksi vaan laitetaan, että me oikein pohdittaisiin niin, että tässä on jotain hämärää, tässä täytyy olla, että kun tuohon kellon aikaa. Niin, että ihmismieli sotkeantuu tämmöisiin numeroihin ja sitten niillä ei ole mitään tekemistä ja sitten se fokus olisi voinut olla jossain paremmassakin. Joo, en mä tiedä, mä vaan heitin tämän, koska kyllä. Arto Lauri, joka sen huomion teki kyllä. joo, ei. Mutta jännä, kun hän on itse todistanut sitä, että kun hän on yrittänyt näitä ydinvoimajuttuja tuoda esille, niin hän on itse todisti, että hän on yritetty jopa suorastaan niin kuin tappaa ja pudottaa niin, jostain tornista ja kaikkia tällaista näin, että on se aika hurjaa. Ja näin mä ehkä olen nyt vähän rivien välistä ymmärtänyt, että mikä henkivakuutus hänellä sitten olisi, kun hän aika paljon kyllä Raamattuakin välillä siteeraa ja tämmöisiä tähän tematiikkaan. Niin. Niin kuin sä kysyit, että eikö mua pelota. Niin, kyllä. Kyllä mä uskon, että mulla on se henkivakuutus. Niin, okei, joo, henkimaailmanvakuutus. No, niin. joo, kyllä. Että miksi mä sanon näistä asioista, että, tai haluan tuoda esille, että jos meillä on todella historiassa kaikkea tämmöistä, mitä ei oikeasti tutkittu, on salailua ja jos tosiaan salailun kautta tämmöinen joku porukka pääsee luomaan heidän niinku teemoissaan näitä Ordo ab kao, eli ensin ajetaan kauhea kaos ja tämähän niinku kaikissa näissä vallankumouksissa, Ranskan suuri vallankumous, Venäjän vallankumous, ehkä niinku Maon tämä Kiinan vallankumous, niin kaikissa siellä kansa on niin kuin tavallaan se, joka huutaa sitä muutosta, että on pilalla. Ja sitten silloin, kun kansa lähtee niin kuin aivan sokeasti niin kuin jotakin ajamaan, niin se voi johtaa täydelliseen diktatuuriin. Ja sitten niin kuin tämmöinen, sanotaan, kommunistisen manifestin hienot ideat, niin sehän kuulostaa tosi mahtavalta. Kenenkään ei tarvitse omistaa mitään, ja kaikilla on kaikkea. Se on utopia. Ja näitä utopistisosialistejahan on ollut siis maailman historia täynnä. Ja 1700-luvulla niitä oikein oli. Puhuttiin näistä Ranskan utopistisosialisteista. Proudhonia, semmoiset. Saint-Simonismi. Tämmöiset tyypit siellä, niin että kun tämmöinen vallankumouksellinen liike sitten saa niin kuin ihmiset luopumaan niistä perusoikeuksistaan ja yksityisomaisuudesta ja omasta taloudestaan jonkun suuren idean innoittamana, niin. On sitten kumma juttu, että niin kuin aina tulee se nälänhätä. Et mä oon Kiinassa niin kuin kuinka monta miljoonaa. Et aina tulee tämä. Että kuolee ihmisiä tosi paljon. Niin, eli ja sitten, tiedätkö sen Ukrainan Holodomorin? Mä oon kuullut, mutta en ole tutustunut. 30-luvulla niin toi Neuvostoliitto kaikilla näillä kollektivisointi toimenpiteillä ynnä muilla. Ukraina oli oikein todellinen vilja-aitta. Niin ukrainalaisten ei itse annettu käyttää ollenkaan sitä omaa viljaansa.
Okay. Vaan suurin piirtein kaikki takavarikoitte ja aiheutettiin ihan hirvittävän nälänhätä. Et siellä kuoli arvioiden mukaan jopa 15 miljoonaa. Wow. Ja ne oli niin, niin hirveässä tilanteessa siellä jo silloin 30-luvulla. Et sitten kun Saksa sitten tulee sinne, niin nämähän oli siellä, että niin kuin hurraa, että vapauttaja tuli. Mm. Luin justiin tässä ihan hetki sitten niin tämän Arvo Jylhämaan muistelmat. Joo. Just, en tiedä, se on ihan uusi kirja. Hänen sotapalvelusvuodet, eli tämmöinen suomalainen, joka inhosi kommunismia niin paljon, että lähti sinne heti talvisodan jälkeen, niin kun lähti jo sinne Saksan armeijan rintamalle. Joo. Taistelemaan, niin hän kuvailee siinä kirjassaan, että kuinka ne siellä, miten hirvittäviä tekoja siis kommunistit ja tämä neuvostovalta, että näähän niin kuin tuli jo vastaan siellä niin kuin suurin piirtein niin kuin antautuneena kaikki ne sotilaat, että tulitte vapauttaa meidät, että niillä ei ollut mitään taistelutahtoakaan oikein. Ja just niin kuin ne pääsi Ukrainaan, niin siellä heitä kestittiin, että vapauttaja tulee. Että se on niin hirvittävä tuo Stalinin aikainen terrori, jota ei vieläkään tunnusteta. Et sen takia niin kuin toi Venäjän historia, jos nyt ajatellaan, että joku Putin siellä on joku pelastajahahmo tai jotain tällaista, niin mä en kyllä ihan heti usko. Että mulla on ihan turha tulla sanomaan näin niin kuin Venäjän historiaa ja Venäjän tilanteita niin kuin tietäen, että se olisi, se maa olisi, tai sen johto olisi muuttunut niin paljon. Joo, eli ihan siis oikeasti. Ja sitten, että vieläkin ihmisoikeusloukkaukset on ihan hirvittäviä. Mm. Eli siellä on tällainen Neuvostoliiton glorifiointi käynnissä. Eli ja tietenkin, kun se oli silloin tarjonnut se Neuvostoliitto enempi turvaa kuin nyt tämä oligarkkien johtama tämmöinen epävakainen tilanne, jossa valtio ei se koskaan pystynyt siirtymään demokratiaan niin kuin kunnolla. Mm. Siellä Jeltsinin 1900-luvulla, joo, koska alkoi vaan se yksityisoma, siis valtion kaikkien yhtiöiden yksityistäminen, ja sinne syntyi tämmöinen oligarkkien joukko enemmänkin, jotka nekin taisteli keskenään. Ja sitten kansa hylätään, eläkkeet jätetään maksamatta, eli ei siellä ole sellaista, että veroja maksettaisiin ja tämmöinen hyvinvointiyhteiskunta mitenkään on rakentunut, tai demokraattinen yhteiskunta koskaan päässyt rakentumaan Venäjällä. No oota, mä otan tähän tämmöisen summa-summa-rum tässä välissä. Eli yksi pointti on, että sä et näe välttämättä, että Putin on tämmöinen ja Venäjä tämmöinen maailmanpelastaja tai tämmöinen niin kuin vapahtaja, ihmiskunnan vapahtaja, sitä sä et välttämättä sitä ideaa ostaa. Mun on vaikea ostaa tämä idea, että tämmöinen juttu lentää, että ikään kuin vuonna 2006 Putin olisi irtisanoutunut tällaista globalistien linjasta ja on nyt taistelemassa niin kuin näitä länsimaiden globalisteja vastaan. Sä et osta sitä ideaa. Mutta sitten toinen, vaikea tätä toinen idea tuossa, mitä sä muista toit, oli, että jos katsoo niin kuin historian valossa tätä historiaa, niin sitten tämmöiset ajatukset, että kun tulee tämmöinen uusi joku liike, joka herää tämmöisestä tietynlaisesta kansan kaaoksesta, niin yksi kysymys on, että sä näet, että joskus historiassa ollaan niinku aiheutettu ehkä tämmöistä niinku tietynlaista kaaosta, vähän niinku ehkä jotain logistiikkaketjupulaa tai jotain ehkä vähän niinku nälänhädän tapasta, missä ruokapalvelu ei ehkä toimi. Ja että saattaisi olla vähän niin kuin talous saattaisi jollain lailla vähän niin kuin romuttua. Että se voisi olla niin kuin joskus sun niin kuin perspektiivistä, että tämmöisten vallankumouksien takana voisi olla joskus tämmöinen agenda. Ja sitten, että päästäisiin, ja sen agendan yksi tämmöinen taustalla oleva voima ja tämmöinen idea ja päämäärä olisi, että ihmismieli ja ihmiset saataisiin semmoiseen niin kuin mielentilaan, että ne tulisi sitten, että hei, nyt me halutaan joku uusi hieno aate, että mikä tekee meidät onnelliseksi. Eikä se ole mikään uusi, koska se on just se kommunistinen aate jostain tämmöisestä. Että, ja siis itse asiassa, kun sä viimeksi sanoit, että mutta tavallaan great reset. Mutta siinä kontekstissa niin, tavallaan uusi ehkä, mutta sun näkökulmasta. Muotoiltu vähän uuteen. Sama juttu
paketissa, mutta vähän niin, että sä niinku veikkaat, niin. siis sä meinaat jopa sitä, että tässä voisi olla nyt tässä nykyhetkessä tämmöistä, niinku, näet tämmöistä yhtäläisyyttä siis. No siis, mulla on vahvat todisteet siitä, tästä historian kirjoituksista, ihan vahvat historioitsijat, että tuossa Ranskan suuressa vallankumouksessa nämä viljamarkkinoita manipuloitiin, ja se aiheutti sen nälän ja siis epäjärjestystä. Joo. Sitten nämä Ranskan nämä jakobiinit siellä, taikka illuminati, niin siellä taustalla ensin vaan antoi kansen tehdä sen vallankumouksen. Ja sitten kun vallankumous oli käynnissä, ne oli pari vuotta vähän siinä niin hiljaa, mutta ne oli sillä väliin jo rakennellut nämä jakobiini tämmöiset kerhot, Jacobin clubs, ympäri Ranskaa. Ja sitten ne alkoi se jakobiiniterrori. Mitä se tarkoitti? No siis ne rupesi vahtaan ihmisiä. Ne oli oikein suuresuuntaiset tavoitteet, että kuinka monta miljoonaa ne ei saavuttanut sitten kuin kai 300 000. Siis kuolemaa siis vai? Siis giljotiini vaan laulaa. Jakobiini. Giljotiini niin, siis. Eikö se ole ihan järkyttävä? Tämä löytyy ihan historiakirjasta. Sen kun menet vaan haet historiakirja. Niin tämä jakobiini. Siis se millä perusteella ne niitä sitten tappaa? No ensinnäkin niin, tämä on siis väärämielisiä. Siis vai? Se kohdistui ensimmäisenä porvareihin. Okei. Eli käsityöläisiin porvareihin. Joo. Ne, jotka on se yhteiskunnan selkäranka. Ne tappoi ne kaikki, jotka olisivat siellä tehnyt töitä. Ja sitten ne huomasivat, että nyt ne ampuivat itsensä jalkaa. Ei tämä onnistunutkaan. Okay. Eli siitä tuli sanota, että vallankumous söi omat lapsensa. Okei, onnistunutkaan. Eli niitä oli pakko sitten lopettaa, että jonkun täytyy myös täällä ajatella ja tehdä ja kyetä. Niin. Eli ne, jos laittaa niinku tavallaan suutarin jonkun tämmöisen, niinku, jolla ei ole koulutusta asiaan, niin sä laitat sinne tekemään töitä, niin ei siitä tullut mitään. Se meni, ei se onnistunut. Niin. Eli kyllä pitää olla ammattitaitoa ja koulutusta ja älyä. Ja samaten Stalin teki sen virhe, eli intelligentsia. Eli kaikki, jotka oli vähänkin älykkeitä. Tästä on ihan historiatietoa, ihan voin sanoa, kun olen Venäjän historiaa lukenut. Joo. Siis todellakin, että menkää lukekaa 10 vuotta Venäjän historiaa, niin tiedätte. Joo. Ja kaikki Solzhenitsyn, niin se oli mun kandidaatin tutkijamme, Aleksander Solzhenitsynin tuotanto. Venäjäksi arkipelag Kulak, eli vankileirien saaristo. Siis, niin. Niin, joo, toi olisi kyllä mielenkiintoista. Mm. Niin mihinkäs nyt jäätiin? Siis siihen, niin, että siis voidaan aiheuttaa, niin samaten tämä viljan tai ruokamarkkinoiden niin kun, tämmönen manipulointi, niin tehtiin just silloin 1917 keväällä. Okei. Ja se oli tietoisesti aiheutettu. Ja saatiin sillä agitoitua kansa. Ja sitten syytetään tietysti, että antaa tsaarihovi täällä. Tosin kyllähän se tsaarihovikin siellä oli varmasti tehnyt monenlaisia, niin kuin, että ei välttämättä aina ollut. Kyllähän Venäjällä ongelmia oli, mutta ei niitä tuolla tavoin ratkaistu. Tai se ratkaisu oli nyt sit todella kansan kannalta erittäin huono. Ja sitten mielenkiintoista, että jos tunnet Venäjän historiasta Rasputini. No itse asiassa tuolla oli uusi elokuva, missä oli Rasputinista. Tämä Kingsman, kannattaa käydä katsoa. Mä en ole sitä nähnyt. Niin, se on ihan uusi elokuva teatterissa tällä hetkellä. Siinä oli Rasputin yhtenä päähahmona. Mutta onko siinä elokuvassa se, että se salamurhattiin? No joo, se meni vähän ehkä eri lailla siinä. Se ei ollut ehkä tehty niin kuin historian käsitystä täysin. No. Mutta sä et varmaan tiedä, mitä varten Rasputin murhattiin. En tiedä. Siis se oli, mä en usko, että se Kingsman oli tehty niin kuin historiallisesti totuudenmukaisesti. Siellä vaan oli otettu historiallisia hahmoja. Joo. Sehän meni sitten sillä lailla. Ja vähän ehkä sekoitettu semmoista historian käsitystä. Sehän meni sitten sillä tavalla, että Rasputin hän pääsi sinne hoviin, tai siis tsaariperheen lähelle, koska joo, hän on tämmöisiä vähän maagisia kykyjä. Niin kyllä, se oli näytetty. Paransi tässäkin tämän hemofiliaa sairastaneen Alexander-pojan. No ja se jo näytettiin kanssa tossa. Niin, häntä pidettiin tavallaan semmoisena profeettana siellä. Joo, kyllä. Ja ne alkoi se, varsinkin sen tsaarin puoliso alkoi uskoa tosi vahvasti. Niin sitten
niin Saari pääsi vähän niin kuin, tai siis tämä Rasputin pääsi vähän antaa neuvoja. Mm, se neuvo sitten, että vetäytymään tästä sodasta. No. Eihän se sopinut nyt tähän ensimmäiseen maailmansotaan, kun sitä sotaa piti pitkittää, olisi lähtenyt se syy. Että... Niin, no siis tälleen se näytettiin tässä Kingsman. Niin. Siis tämä on nyt spoiler alert. Mutta niin, tuota... niin. Että siis niin kuin... No kyllä tästä, tähänkin löytyy niin kuin vahvat todisteet. Että, okei, että näin jos mennä. Että se tuli tuota... Ehkä se oli sitten historiallista. Englannin tota... Englannista tuli käsky näille agenteille hoidella nyt tota Rasputin sieltä neuvonantajana paikalta pois liikaa sillä valtaa, että pidät, että jos nyt Venäjä, no, vetäytyy sodasta, niin tota, sitten tämä niinku, homma ei etene. No aika hauska, että se oli tuossakin elokuvassa näytetty sitten, pyritty kenties kuka tahansa sen on tehnyt, niin näyttää vähän erilaista historian kirjoittaa. Joo. Sun kannattaa katsoa, se on joo, ihan... Mä siitä taisin kuullakin tuossa. Joo, se on ihan hauskasti tehty. Joo, mutta nämä on tämmöisiä, että ei näitä nyt välttämättä justiin niin kuin kouluhistorian kirjoista kaikkein kerrota. Niin, että sinä... että tämä on vähän epäedullista, että pitkitetään sotaa, jotta tuota noin Saksassa pystytään Saksan hallinnolle sanomaan, että meidän pitää nämä vallankumoukset päästään nyt tänne menemään Lenin plus... Montaksi siellä oli 32 vai mitä näitä vallankumouksellisia oli sillä junalla ja vielä rahoittaankin se, koska se oli se tavallaan se motiivi, että irrotetaan tota Venäjä, ajetaan Venäjällä kaos ja irrotetaan se sodasta. Jos olisikin niin kuin, Saari oli sanonut, että ei me jakseta enää sotia, niin olisi niin kuin, taisi mennä vähän pieleen tämä vallankumousidea. Niin. No mites nyt sitten, nyt jos tästä hypätään vähän tota eteenpäin, että kun nyt ollaan tässä tilanteessa, että puhutaan tästä Suomen Naton liittymisestä ja tehdään kaikenlaisia kansankyselyitä internetin ihmeessä maailmassa. Ja sitten mulla on tosiaan tota, ihan vaan parin tunnin päästä tulossa tota, tämä jakso Janus Putkosen kanssa, joka on siellä Ukrainassa. Niin tota, mitä sä oot mieltä tästä Ukrainan tilanteesta ja pitäisikö Suomen liittyä Natoon vai ei? No Suomi on niin vahvasti lähtenyt tähän lännen kelkkaan mukaan ja meillä ei sitä itsenäisyyttä siinä mielessä ole. Ja minkälainen meidän itsenäinen puolustus olisi? Niin kaikki tämä niin kuin on vienyt meidät niin vahvasti tähän länsiliittoumaan, että onko tässä vaihtoehtoja. Ja tämä tuntuu aika pelottavalta. Mm. Mutta että en mä tiedä, että olisiko se sitten yhtä pelottavaa olla yksinään. Niin, että pitäisikö Suomen uskaltaa jossain kohtaa seistä omilla jaloillaan? Niin, mutta sanotaan näin, että... Vai näetkö, että tämä on pelottava? No onhan tämä tosi pelottavaa. Ja tota, Suomi on niin vahvasti länsiliittoumassa mukana ja Suomen puolustus on niin kuin NATO-yhteensopiva ja koko meidän niin kuin, tämä puolustusvoimien kaikki johtotasoa myöten on niin NATO-mielistä ja niin länsimielistä. Ja tota, se on ehkä, että haluaako ne sitten tätä sotaa, haluaako ne olla tässä yhteydessä. Ja sitten toisaalta Lissabonin sopimus jo sitoo siihen, että meillä on tietynlainen velvollisuus. Niin, onko se isäntämaa? Ei, se on taas Naton kanssa tehty. Se on jo, okei, se on eri. Joo, okay. Mutta Lissabonin sopimus vuodelta 2012, niin siinä on niin kuin linjattu se, että jos joku jäsenvaltio on sotilaallisessa selkkauksessa tai avun tarpeessa, niin muut ovat velvollisia auttamaan. Eli tämän katsotaan olevan tämmöinen askel, tai oli jo askel tähän yhteiseen puolustusliittoon tai rintamaan. No mitä sä oot, no mä mietin, että Janus Putkonen, sen vähän, minkä mä hänestä tunnen ja tiedän, niin varmaan sanoisi, että no ei Venäjä haluaisi hyökätä Suomeen, mutta jos tota Suomi nyt tota lähtisi tämmöiseen liittoumaan, niin sitten se voisi tarkoittaa sitä, että nähdään se tämmöisenä niin kuin uhkana siellä puolella. Niin näetkö sä, että tässä, miten sä näet sitten tämän Ukrainan tilanteen kaiken tämän historian valossa? Ja näetkö sä, että se olisi, tai että se nähtäisi niin kuin tällaisena uhkana, että siinä mielessä voisi olla parempi, että Suomi olisi vain itsenäinen? No siis lähtökohtaisesti jo, että Suomi olisi siinä 90-luvulla vaan pysynyt itsenäisenä ja ilman mitään liittoumia yhtään minnekään ja säilyttänyt hyvät suhteet itälänteen, vaikka se olisi ehkä tarkoittanut sit sitä pientä suomettumista niin kuin just Venäjän suuntaan, koska se on niin valtaisa imperiumi. Mä vaan näin sen semmoisena.
että tämä on pelottavaa. Mä en oikein niin kuin luota tähän länsiliittoumaankaan, niin. Koska historian valossa, mitä länsiliittouma on tehnyt, kaiken näköisiä salaisia sopimuksia ja milloin mitäkin. Että kuinka luotettava tämmöinen on. Niin. Mä en luota Amerikkaan yhtään. Siis mutta sä et luota niin kuin Venäjäkään. No en luota kumpaankaan suurvaltaan. Et sen takia niin kuin pitäisi pystyä luoviin aina siinä välissä. Joo. Ja et kummankaan niin kuin, ei. Se YYA-sopimus oli kuitenkin jollain tasolla hyvä tälläin. Mikä sopimus? YYA-sopimus kansainvälisesti, joo, geopoliittisesti meidän aseman kannalta. Mm. Että me ei järsytetä Venäjän karhua yhtään. Joo. Ja pidetään hyvät suhteet. Mm. Ja justiin se, että Suomihan niin kuin tavallaan, kun se liittyi tähän länsiliittoumaan, mm-hmm, EU:n kautta, niin nämä talouspakotteet ja kaikki, mitkä sitten saatettiin voimaan Ukrainan kriisin takia. Mm. Ja siinä mielessä annan kyllä niin kuin kunnioitan erittäin paljon siis Janus Putkosen työtä ja semmoista kansalaisjournalismia ja semmoista haastamista, kun kuitenkin niin selkeästi on tullut ilmi, että se Ukrainan kriisi 2013-2014, että siellä oli kuitenkin CIA:kin mukana. Okei, no kerro sitä, miten sitä, niin, millä tavalla? Ukrainassahan oli silloin tämä venäjämielinen presidentti, joo, ja hyvin vahvat siteet just Venäjään. Joo. Ja ehkä siellä oli jonkun verran sitä väkeä, jotka koki, että haluaisikin enemmän liittyä EU:hun, ja EU kosiskeli tähän yhteyteen, tarjosi EU-jäsenyyttä, ja sitä lähdettiin jo pohjustamaan. Mutta ongelmana oli se, että venäjämielinen Ukrainan presidentti oli siinä kahden vaiheella, että no liitytäänkö ja sitten ei liitytä. Se päätti sitten, että ei pysytään niin kuin Venäjän kanssa tässä, niin siitä se kriisi sitten lähti. Eli jonkunlainen lännen provosaatio siitä lähti käyntiin, että täältä pitää nyt ajaa pois tämä venäjämielinen hallinto ja saada sitten sinne tämmöinen. Ja siitähän löytyy ihan artikkeleitakin, että on sitä vähän ihmetelty, että tämä on niin kovin äärioikeistolainen tämä porukka, joka vallan sitten otti. Mm. Se heijan avustuksella. Mistä tiedetään, että se oli sitten se heijan avustuksella? No siitä on ihan yliopistollisia tutkimuksiakin tehty. Okei. Siitä on käyty oikeudenkäyntejäkin, jossa on yritetty todistaa niitä asioita. Mutta onko todistettu? No kyllä, siitä on vahvat todisteet. Okei. Joo, mutta sitähän nyt ei missään valtamedioissa lue. No ei tätä. Koska se romuttaisi nyt tämän vision siitä, että tämä on Venäjän agitaatio. Niin, se, että se olisi niin kuin. Ja sen takia mä niin kuin näen, että Putkosen työ sen verkkomediansa kautta, milloin hän aloitti 2012, ei hän varmaan edes tiennyt, mihin ampiaispesään hän sohasee. niin, okei. Okay. Tähän lähtee nyt tämmöistä täältä. No joo, tästä pitää kyllä kysyä, että miten se on mennyt. Oli paljon kaikenlaisia uutisia, mutta se ehkä oli se, mikä aiheutti sen, että nyt tuli lähtö. Että niin, siis joo, mä en tiedä yhtä. Siis, okei, hän tuli niinku semmoinen tilanne, että hän oli vähän niinku pakko lähteä Suomesta vai? Että, niin, no, niinku mun pitää kysyä häneltä niin, itseltään. Eli mä seurasin sitä verkkomediaa jo heti, koska siellä oli paljon semmoisia kyseenalaista tätä niin kuin lännen hegemoniaa kyseenalaistavia. Niin, kyllä, ehkä se meni sitten jo äärimmäisyyksiin ne artikkelit siellä, koska se foorumi antoi hyvinkin tämmöisille itäänpäin painottuneille niin kuin äänenpainoja. Ehkä oli vähän jopa, voisiko joku sanoa, että vähän stalinistisiakin juttuja siellä ja vähän horjutti aika pitkälti näitä vallitsevia käsityksiä ja horjuttu ehkä minunkin välillä, että mitäs tämä nyt oikein on. Piti ihan oikeasti välillä tutkia niitä taustoja. Ja niinpä sitten mä vaan arkoin sieltä, että oikeasti tuo mikä kantaa, niin on tuo CIA-juttu. Okei. Ja tämä Maidanin kansannousu ja äärioikeisto. Eli sä oot sitä mieltä kuitenkin, että Putin ei rahoita Janus Putkosen työtä. Minusta hän vaikuttaa sellaiselta rehelliseltä, vilpittömältä. Hän korostaa, että hän on Suomen isänmaallisuuden puolesta ja hän haluaa totuutta esiin. Mutta tietenkin, koska hän on sitten niin kuin, ne tukijat on kuitenkin tullut sieltä Venäjältä nyt häntä tukemaan ja hän on sieltä löytänyt tämän turvapaikan. Mm. Niin,
niin ehkä hän ei täysin näe sitä Venäjän niin kuin problematiikkaa myös, niin. Sisäistä problematiikkaa. Hmm. Mutta kun niin. 1800-luvun venäläinen kirjallisuus, niin loistavat klassikot kaikki. Niin. Ja koko siis Venäjään on niin kuin jotenkin, vaikka siellä se maarjuus olikin, ja siinä oli, Venäjästä sanotaan, että Venäjä ei voi, että Venäjä vaan on, sitä ei voi ymmärtää. Mm. Niin. Et se on niin kuin sellainen käsittämätön ja laaja ja moniulotteinen. Ja kuitenkin se kirjallisuus ja se sivistystaso, siis kaikki, kulttuuri, musiikki, niin se on jotain aivan, ja se ihmisten niin kuin kyky keskustella ja ajatella. Niin. Että mulla on niin kuin tästä ihan konkreettinen esimerkki, että kun mä olin ollut sen Amerikan vuoden, niin tiedätkö, että miten amerikkalaiset vetää vaan hampurilaista ja me uhotaan niin kuin tällaista. Ja sitten niin kuin, mä puhun jostain kulttuurisista asioista, niin ja kyselen kauheasti kaikkea, niin tämä mun isäntä perheen, niin mä halusin ymmärtääkin englannin kieltä tosi hyvin, niin mä, kaikkia sanoja ja niiden merkityksiä, niin sitten tämä mun isäntä perheen isä tuomaan semmoisen punaisen kirja, se oli tämä Webster's. Joo, yeah, Merriam-Webster's Dictionary. Joo, joo, tässä on sulle, ja se, että it's red. For you, Komi! Sulle kommunistille tästä! Sitten tietenkin joudun siellä sen historian opettajan kanssa keskustelemaan siitä, että kun hän oli niin kuin sijoittanut Suomen Varsovan liittoon ja näin. Ja sitten mä yritän sanoa, että meillä on ensimmäinen markkinointi. Ei voi olla. ja tätä keskustelua. Ja mä sitten niin. Länsimaiset vaatteet, niin tämä mun historiaopettaja siellä sanoi, että niinku, että mistä black market saat nämä ostaa. Joo. Mustasta pörssistä, katukaupasta, kaikkea. Eihän täällä mitään kauppoja siellä ole. niin, ja sitten, että minkälainen auto teillä on. Teillä on varmaan niinku tämä Lada. Meillä on tämmöinen länsimainen auto. Niin se oli niinku ihan käsittämätöntä, että ei niinku voinut tajuta, että miten Suomen erityinen asema oli kuin tässä. Että ei Suomi ollutkaan sitten. No joo, ja mäkin muistan paikallisen nuorisen, kun menin pelaa korista. Ja ne kysyi, että kerroin sitten, että joo, että aina hiihdettiin kouluun ja jääkarhuja on joutu aina välillä. Niin. Välillä, kun mentiin iglun takaisin nukkumaan, niin sitten välillä meni ihan täydestä ja sitten mä annoin olla vaan. Joo, amerikkalaisesti käsitys hiukan Suomesta oli todellakin erikoinen. Ja sitten ihan niin kuin saman tien sitten siinä lukioaikana tai näin, avautuu tämmöinen. Siis tämä niin liittyy tähän mun henkilöhistoriaan, mutta tämä on niin, niin järisyttävää. Mitä mulle tapahtuu siinä 18-vuotiaana. Mm. Että sinne meidän, se on sitä perestroikan glasnosti-aikaa. Niin siellä paikkakunnalla niin tämmöinen vanha maatilan emäntä, tai Suomessa, niin, kyllä, niin hän saa kirjeen Inkerinmaalta. Okay. Että sodan aikana on ollut evakossa hänen maatilallaan, tai hän on ollut silloin pikkulapsi, mutta siellä on ollut siis näitä Suomen sukuisia inkerinmaalaisia. Joo. Ja että ne kutsuu kylään sinne käymään. Mm. No tämä maatilan emäntä sitten päättää lähteä, mutta tähän ei osaa venäjääkään. Niin että pyysi minua mukaan. Okay. Ja hän kävi kirjeenvaihtoa sitten näiden inkerin maalaisten kanssa. Ja sieltä tuli sitten pyyntö, että voisitteko te tuoda noita raamattuja, sekä venäjänkielisiä että suomenkielisiä. No, tämä mun ystävä tai tämä maatilaimen kysyi, että voisi hankkia niitä jostain. No, minä hankin jostain. Ja kuule, kaksi matkalaukullista. Me lähdetään. Se on vuosi 1988 muistaakseni. Ja mä yhtäkkiä siellä tullissa tajuan, että Neuvostoliittoon ei saa viedä mitään tämmöistä hengellistä materiaalia. Okay. Hiukan rupee hikipisarat niin puttelemaan, kun salakuljettaja, että tästä ei tule yhtään mitään. mä oon aivan niin jäykistin siellä, koska mä tiedän, mikä on Neuvostoliitto. Tästä jätki tuonne Siperiaan asti. niin. Tämä maatilanemäntö on ihan kuulina siinä, kun se tajuaa. Et se ei tajua ollenkaan, että mä tiedän pikkasen enemmän tästä Neuvostoliitosta kuin hän. Niin, junamatka saattaa jatkaa. Mä oon niin ihan oikeasti, että tästä voi seurata jotain tosi pahaa. Ja me päästiin tullista läpi ja siihen maailman aikaan vielä. Niin sitten kun tämä inkerinmaalaiset, niin kun meillä oli sitten, siis he me oltaisiin päästy sinne muuta kuin, että meillä piti olla hotelli siellä Pietarissa. Mutta
tämä porukka sit sieltä Inkerinmaalta, niin nehän tuli hakemaan meidät sitten heti. Ja mennäänkin sinne. No eihän siellä ole vapaata liikkumista. Niin siellä on hei miliisit heti tarkistamassa kuule. No tämä maatilan emältä näytti ihan venäläisesti, kun se tuli tämmöinen huivi, mutta mä näytin liian niin kuin, tiedätkö sä? Okei, niin sitten se miliisi niin kuin kysyy jotain muulta. Onneksi mä osasin venäjää. Okei. Ja mä vastasin jotain siihen, niin se kuulosti tosi hyvältä. Ei taaskaan jääty kiinni ja päästiin sinne Inkerinmaalle. Ja se oli niin järkyttävää siis 18-vuotiaan silmin katsella sitä, sitä että, ja kuunnella, miten Inkerin suomalaiset kertoo kohtalosta. Eli kun ne on sodan jälkeen houkuteltiin takaisin, ne olivat Suomessa evakossa, jos he olisivat tienneet, mikä heitä odottaa, he olisivat ikinä lähteneet Neuvostoliittoon. Että heille luvattiin kaikki, että pääsette niille omille kotitiloille ja näin. Niin. Ei kun juna vei suoraan Siperiaan. Ja ne oli siellä pakko työleireillä ja kaikki tämmöiset niin kuin hengellinen materiaali, raamatut. Niin kuin tälläkin perheellä sitten oli jossain niin kuin muutama lause, mitä äiti oli opettanut. Niin kuin jotain tällaista, mikä liittyisi. Et ne olisi halunnut, jaksa, niin uskoa ja toivoa. Niin, no sitten ne oli päässyt jossain 70-luvulla muuttaa sit sieltä Siperiasta niin kuin Viroon. Okay. Ne oli ensin asunut siellä jonkun aikaa, ja sitten vasta niin kuin inkeriläiset pääsi sitten 80-luvulla asuttaa niitä ränsistyneitä jo 40 vuotta siellä märäntyneihin taloihin. Ne oli niin siis Suomessa? Siis siellä Inkerinmaalla. Joo. Mäkin katsoin niitä, että siis kamalaa, että nyt ne joutuu niin kuin aloittaa ihan alusta. Ja, oli niin kuin, ja niillä joku lehmänkanttura oli siellä, ja minkälaiset vaatteet ja kaikki, että eihän niillä ollut mitään. Että siis niin kuin mikä kohtalo siis Neuvostoliitossa voi olla ihmisellä. Niin. Ja tosiaan kun siis oli niin järkyttävää, että tosiaan kun Neuvostoliitto näin kieltää tämän hengellisyyden taikka niin kuin uskon asiat, se oli niin uskonvastainen, että tota, kun oli nämä takavarikoitu nämä, eikä saanut olla mitään kirkollisia juttuja, mutta kun niin. Joku ortodoksikirkon tai joku säännöstelty, eli tämmöistä, tämä oli niin uskonvastainen koko järjestelmä. Niin se, että kun nämä saa sitten, tiedätkö, raamatun käteensä. Niin ajattele, kun mä oon 18-vuotias. Niin. Ja mä annan sitä jotain raamattua ja ne niinku itkee ja ne lankee sinne polvilleen maahan itkemään. Ja sitten ne alkaa huutaa, että pappi on tullut kylään. Ja tämä maatilainen, että katsoo minua, että ne sanoo, että saarnaa nyt sitä sanaa. Niin. Ja mä itsekin jouduin olenkin niin kuin pappina, vaikka mitään pappiskoulutusta on. Ja niin, siellä niin. Nämä itkee ja huutaa, hospodi pomiloi ja no, tällaista kyllä. Näin. Ja sitten ne, ja mä oon ihan hädissä, että mitä, että mä tulin vaan näitä, kun pyydettiin näitä raamattuja. Ja sitten ne oli siellä, siis oli todella järisyttävää se, mitä siellä tapahtui. Että mikä on maa, joka kieltää tämmöisen niin kuin hyvin semmoisen asian, mikä voi olla jollekin todella tärkeä asia. No tämä on kyllä vitsi mielenkiintoinen. Tulee omakin tarina tässä mieleen. Siis niin. Toisinpäin, että mä lähdin 19-vuotiaana Jenkkeihin ja Louisianaan, mikä on siis tosi uskonnollinen, uskonnollinen osavaltio, niin kuin varmasti tiedätkin, niin. Ja vähän vanhoinnellinen. Ei, tulee vaan tämmöisiä mieleen, että mua alkoi sitten kiinnostaa, koska mä en ollut itse jollain lailla niin kuin nuorempana mitenkään kiinnostunut noin koulusta enkä välttämättä uskonnollisista asioista tai hengellisyydestä ylipäätään. Koripallo oli se ykkösjuttu mun elämässä, mutta sitten se oli vaan mielenkiintoista, kun alkoi niin kuin miettiä, että hetkinen, kun siellä oli esimerkiksi joka sunnuntai, jos haluaisit olla hyvä kansalainen, niin sitten sä menet kirkkoon ja sitten siellä on kaikkea raamatun opetusta sun muuta. Ja mua alkoi kiinnostaa siis kulttuurillisesti se, että mitä kaikkea tässä on. Ja sitten mä osasin arvostaakin, että kaikkea tämmöisiä yhteisöllisiä tapahtumia, että onhan niissä todella paljon kaikkea hienoa. Niin kuin ihan pelkästään siinä yhteisön niin kuin, semmoisessa yhteisöllisyydessä ja tuessa ja turvassa ja niin poispäin. Mutta ei tule vaan mieleen myös, että muistan kerran, kun kerroin äidille, että joo, että mä oon alkanut käymään joka sunnuntai kirkossa ja sitä äiti oli silleen, että Mikko, että onko kaikki hyvin? Onko kaikki nyt oikeasti hyvin? Ja sitten mä oon täällä nyt, että kaikki on ihan hyvin. Että mä niin aidosti alkoin niin tutkia silleen, että mitä kaikkea juttuja näissä on. No siellä on hauskoja tarinoita siitäkin. Mutta mä tiedän. Mutta oli vähän niin kuin erilainen vaan, oli vähän niin kuin kontrasti. Mutta mä haluaisin vielä sanoa, että sitten jossain siellä, mä kävin siellä Inkerinmaalla silloin 88, mutta sitten myöhemminkin tosi paljon kävin Venäjällä, koska mä opiskelinkin siinä venäjän kieltä.
Ja kuitenkin mä näin, niin kun opin tuntemaan venäläisiä perheitä ja kaikkea, että kuinka sivistyneitä ja fiksuja, ne lukee kirjoja ja pystyttiin keskustelemaan kaikesta kirjallisuudesta, niin kontrastina amerikkalaisten kanssa. No se on joo. Ja varsinkin Texas ja Louisiana. Niin, kun ei niillä ollut mitään, hyvä kun oli minkään kirja ikinä lukenut. Niin, että hyvin vähän semmoista kulttuuria ja sivistystä, niin. Että se on vain semmoista uhoamista. Mullakin oli se kokemus silloin 87, siis 17-vuotiaana, että kun menin Amerikkaan. Niin sä olit, että ensin olit mennyt Amerikkaan. Olin ensin joo, Amerikassa, okei, joo. Vuoden. Niin, ja sit... niin sitten mä ihmettelin kanssa sitä, kun se oli Texasia, että mitä nämä autokolonnat aina sunnuntaisin menee, niin kuin mihin ne on menossa. Joo. Tämä mun isäntäperhe, niin kuin, ne ei oikein niin kuin, ollut. Joo. Ne oli ehkä niin kuin, vähän katolilaisia tai jotenkin vähän syrjäytyneet, ne ei ollut tätä uskonnollista porukkaa. Niin mä vaan uutelin, että mihin nämä menee. Mä otin kauhean hinku, että pakko että jos tuonne noin mennään, että autojonotkin menee, että kukaan toi nyt päästä näkeen toi amerikkalainen touhu. Ja siellä ne jotkut saarnaajat, ne on kyllä niin kuin ihan uskomattoman hyviä puhumaan. Joo, että kyllä siitä sain sitten semmoisen jonkunlaisen käsityksen. Ja mä vaihdoin sinne isäntäperhettä, niin tämä mun jälkimmäinen perhe niin oli niitä Etelän baptisteja. Joo, okei, okay, joo, just. Ja se on enemmän. No, mä en tiedä, minkälaisia kääntymyksen hetkiä mä oon kokenut, mutta hätäpäissäni, no joo, ehkä tämä nyt on, niin uskallanko paljastaa? No kerro ihmeessä. Sehän on hirveän niin kuin, hienoa se gospel-laulu. Niin kyllä, just näin. Se on hirveän niin kohtaa semmoisen syleilyyseen. Ja se on niin, aivan, sitä on myös mun mielestä se on mielenkiintoista. Joo. Ja sitten ihmiset käy siellä ja siellä opetetaan raamattua. Niin sitten jossain menee vielä niin pitkälle, että okei, sä laitat joku pappi laittaa ja sit sä kaadut ja sä menet ihan kaikenlaiseen hurmustilaan. Niin on siellä kaikkia semmoisia. Ehkä se Etelän baptistit ei ollut niin sellainen. No se ei ole, mutta siellä on niitä sitten vielä niitä on hurmuksellisia väkeä. No okei. No nämä olivat tämmöisiä aika rauhanomaisia tai tämmöisiä aika perinteisiä, konservatiivisia. Joo. Ja jotenkin siis siinä, niin kuin, mä aina katsoin, kun oli semmoinen siinä tavallaan siinä Jumalan palveluksen semmoisessa kaavassa, oli semmoinen invitation. Joo. Ja sitten mä ihmettelin, että ihmiset meni jotenkin sinne papille jotain puhumaan. Mm. Niin mä en tiedä, kun mäkin haluaisin kokeilla, että mäkin menen sinne puhumaan. Mä haluan tämän kaiken kokemuksen. Joo. Ja mä menen sinne ja sitten se pappi kysyy, että jotenkin kysyy, että mitä sä haluat. Sitten mä oon vaan, että I don't know. Kun en mä edes tiedä, että mä menin sinne, kun mä vaan että mikä tää juttu on. Niin kun mä ajattelin, että tässä koetaan tai onko tässä jotain. Sitten se kysyy, että would you like to get baptized? Niin mä vaan sanoin siihen, jees. Okei, just. Eli ilman sen suurempia ihmeellisyyksiä, niin mä olen mennyt baptistiseurakunnassa kasteelle. En mä tiedä, onko nyt sitten baptisti vai mikä mä olen. Joo, noin on kyllä tosiaan, varsinkin varmaan 17-vuotiaana ollut huikeita silleen, niin kuin mieltä avartavia kokemuksia, mitkä on sitten varmaan saanut vaan vähän lisännyt sitä intoa kyseenalaistaa ja tarkastella maailmaa erilaisista perspektiivistä. Mutta silleen, että kyllä mä niin kuin olen ihan lapsuudesta ja nuoruudesta jotenkin ton, se mun isoisäni, niin kuin se oli Tampelassa töissä ja hän oli tämmöinen omasta mielestään vähän niin kuin ateisti. Siis se sanoi, että kun metallialalla kaikkien pitää olla ateisteja, kuuluu tähän systeemiin. Ja sitten se kuitenkin niin sanoi mulle, että paras kirja, minkä ikinä voit lukea, on Raamattu. kyllä mä sitä olin jo lukenut. Ja se on mun mielestä hyvin mielenkiintoinen kirja. On, kyllä. Että mä sitä niin kuin, kiellä mitenkään, mutta se, että se on vaan niin kuin, ehkä, en tiedä, nämä tulkinnat ja ihmisten niin kuin, mielikuvat siitä tai miten sillä... Sitten, tai sanotaan, että mua sitten rupesi kyllä kiinnostaa niin kuin tavallaan se semmoinen Yhdysvaltain just se oikeisto kristillisyys itse asiassa niin kuin kokonaisuudessaan, koska se oli lähtenyt sieltä mun yliopisto-opinnoista sieltä englantilaisesta filologiasta ja kaikki tämä, mitä Amerikassa on. Ja just se oma kokemus sieltä, että mä näen sitä Amerikan uskonnollisuutta. Joo. Ja sitten, että in God we trust ja kaikki nämä iskulauseet koko ajan. Niin, kyllä. Ja sitten tämä ajattelumaailma. Ja että kohta niin kun tapahtuu joku ylösotto, tempaus, tässä odotellaan sellaista maailmanloppua. Kyllä. Ja kyllähän ne niin kun herättää sellaisia visioita, että huhhuh. Joo, kyllä siihen maahan mahtuu kyllä kans kaikenlaista. Ja me ei olla edes päästy mihinkään kolonialismiin, ja, että onko miten tämä istuu tähän koko kokonaiskuvaan. Että onko jotkut valtiot vieläkin jossain Afrikan mailla
mutta tuli vaan ihan sivuraiteelta mielenjohde. Että sekin olisi mielenkiintoista. Perkaan, että onko se siihen tutustunut? Että miten no sittenhän siitä päädytään niin kuin tavallaan globalisaatioon. Niin. Eli sehän on tämmöistä uuskolonialismia. Niin. Eli puhutaan sitten, että maailma yhtiöiden vallassa. Mm. Mm. Mutta vielä mun pitää sanoa tällainen, että miten kaikki siirtyy tai sillain niin nivoutuu semmoiseen omaan henkilöhistoriaan. Tämä mun isoisä oli aika monen hahmo. Joo. Kun hän oli siellä Tampellassa töissä. Ja hän oli koulutukseltaan kelloseppä. Mm. Hän oli tämmöistä pientä hiontatyötä osasi tehdä semmoisia tosi millimetrin millä tarkkuudella nano mitä niin. tosi tarkkaa ja sitä ei ollut sitä hiontatöitä siellä hirveän paljon, niin hän kaiket päivät luki siellä. Okei. Okay. Hänkin siis luki historiaa. Joo. Ja kaikkia kieliä ja kaikkea saksan kieltäkin se oli opiskellut ihan niin kuin osasi sitä ihan niin opettavaa ja se luki kirjallisuutta paljon ja sit se hän niin kuin jutusteli silleen mulle. Joo. Ja sanoi, että siellä niin kyllä minä tiedän mitä ne niissä mitä minä siellä hion, kyllä minä tiedän mitä ne on. Mä ajattelin, ai mitä sä siellä teet? No ne on aseenosia. Ne pistetään vaan niin kuin, vähän niin kuin eri laatikoihin ja sitten ne lähdetään lähitään. Niin okei, okay, okei. Okay. Taitaa olla se Sapludovic tässä taustalla. Okei, okay, okei. Se heitteli mulle vaan aina tämmöisiä. Kaikki ei mun mieleeni. Eli kyllähän ne sitten paljastui myöhemmin nämä Tampellan tehtaan asekaupatkin. Okei, okay. se oli. On, joo. Okay. Kyllähän se sitten paljastui. Mutta mun iso isä tiesi, en tiedä kuinka moni siellä tehtaalla tiesi, mutta hän ainakin tiesi. Niin, aivan. Ja mä olin, että okei, okay, ai tällaisiakin. Mitähän siellä Israelissa tapahtuu? No tästä päästään mielenkiintoisen ajatukseen tähän, että kuinka moni sitten niin kuin loppujen lopuksi tietää esimerkiksi, että mitkä ne omat valinnat ja oman työ, että minkälaista maailmaa sitä itse niin kuin on sitten rakentamassa omalla panoksellaan. Siis niin kuin monethan niin kuin sanoo, että ei tämmöiset salaliitot ja ole mahdollista, että miten kun ei niin kuin ihmiset pääse yhteisymmärryksiin tämmöisten asioihin ja se, että pitäisi vielä pitää salassa jotain suunnitelmia, miten vaikka jotkut hallitsis useampia ihmisiä, mutta sitten taas tulee kans joku Manhattanin mikä se oli se Manhattan Project tai joku tämmöinen, missä sitten tuo ydinase. Niin, tai niin. Siis ydinpommi. Niin, että sitä oli, niin. Oliko sitä no siitäkin on muuten mielenkiintoista. Että eikö sitä ollut rakentamassa joko jotain niin kuin ja sekin taas, että se on vaarallisia noi historiaopettajat koulussa ylipäätänsä, jotka esittää kysymyksiä. Joo. Koska mähän on sitten lähdenyt etsimään niitä vastauksia. Niin. Eli hän niin kuin siinä historian tunnilla sitten sanoi, että kun Yhdysvallathan oli käytännössä jo voittanut sodan, että mihin tätä ydinpommia enää tarvittiin. Mm. Hän sanoi, että ai jaa, tänään oli siis tällainen historiatieto, että siis Yhdysvallat oli jo käytännössä, Japani oli jo lyöty, niin mitä varten? Niin hän heitti vaan, että mitä tässä, pitikö Yhdysvaltojen pelotella niin kuin Neuvostoliittoa? Oliko tämä tämmöinen pelote, oliko tämä joku kylmän sodan juttu pelote? Joo. Vai mutta sitten jälkikäteen mulle tuli mieleen, mutta sillähän peloteltiin koko maailmaa. No niin, että kaikkihan niin. Me pelättiin. Kaikki niin, pelkäs, joo. Että nyt on nämä kaksi ydinasevaltaa. Niin, kyllä. Että tässä pidetään tämmöisessä pelossa ja jännitteessä. Niin, se on helpompi hallita myös. Niin, että jos ihmiset pelkää. Niin. Ne oli tämmöisiä pelotteita. Ja sitten niin kun, historiatiedoista löytyy ihan näiden japanilaistenkin historiatiedoissa, kun ne on ihmetellyt tätä hommaa. Niin siellä nämä omat historiat on tätä kyseenalaistanut justiin, että miksi sitä piti käyttää sitä. Että se oli kuitenkin Japanin kansalle hirvittävä Hiroshima ja Nagasaki. Niin. Niin siitä löytyy tietoja, että sitä niin kuin haluttiin pitkittää sotaa Japanin kanssa, että ehditään käyttää se. Että sitä haluttiin käyttää, mutta kun se kehittely oli pikkasen kesken. Siinä Manhattan-projektissa niin siinä oli Einstein ja Oppenheimer. Sitten tosiaan se saatiin käyttövalmiiksi. Tästähän on uusseelantilaisilla tutkijoillahan on tällaista tietoa, että sen ydinpommin räjäyttäminen, että se on aika hankala juttu, että se pitää olla tietyssä suhteessa, että se liittyy niin kuin maan johonkin. Niin mä oon kuullut tästä, että ei se niin kuin, että noin vaan pudotetaan. Niin, kyllä, että joo, siinä mä oon pitää kuullut, olla tietyt auringon asema ja kaikki, että niin, se saadaan räjäytettyä. Niin, joo, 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 jo
Joo, mä oon kuullut tosta kyllä. Että ei se niin, niin helppo juttu. Joo. Että semmoinen pelote sitten, ja ne on aina, näähän pystyy nää, tai ylipäätänsä nämä, jotka näistä asioista tietää, niin pystyy ennustamaan aina, että milloin niitä koeen räjäytyksiä tehdään. Niin. Kun ne onnistuu vaan tiettyyn vuoden aikaankin. Että ei se ole niin kuin sillä lailla helppoa. Niin, mä oon kuullut tosta, joo. Ja sitten niin kuin tämä ydinteknologian, niin kuin, tämä Oppenheimer, on sanonut Einsteinillekin, kelle se sitten siitä puhuikin, että tämä pitää saattaa sinne Neuvostoliitolle. Mm. Että tämmöistä käsittämätöntä, että Neuvostoliitolle haluttiin nämä kaikki salaisuudet luovuttaa. Mm. Mm. Joo, on kyllä mielenkiintoista. Ja mun pointti tuossa oli vaan siis se, että on niin kuin mielenkiintoista ajatella sitä tuosta näkökulmasta, että mun käsitys on, että siellä oli niin kuin monia satoja, jopa tuhansia ihmisiä, jotka oli tekemässä niin kuin sitä ilman, että he tiesi, että mikä tämä lopputulos tulee tässä olemaan. Niin se, että ihmiset, niin kuin, mun mielestä ihan hyvä kysymys, niin kuin miettiä kaikkien kohdalla, niin kuin itseni kohdalla myös kyseenalaistaa omia toimintoja ja elämänvalintoja siitä perspektiivistä myös, että minkälaista, mihin niin kuin nämä omat valinnat niin kuin johtaa loppujen lopuksi. Niin. Ja millä lailla esimerkiksi niin kuin tekee rahaa tai minkälaista työtä tekee tai minkälaista lopputulosta se niin kuin vie aina oma toiminta eteenpäin, niin kuin monessakin mielessä, niin se on mun mielestä ihan mielenkiintoisia kysymyksiä. Niin kuin haluaisin vaan vahvistaa sellaista demokratiaa ja parlamentarismia ja saada ihmiset tutkimaan ja miettimään ja viemään niin kuin asioita eteenpäin, eikä ole niin kuin aina silleen niin kuin vietävissä. Niin. No niin, silleen mäkin olen miettinyt, että salsatanssi, että siitä, että sen mä oon katsonut, että se on ihan hauska ja kiva ja tuo ihan ilo ihmisten elämiin. Että jos nyt ylipäätään ajatella just tätä suurvaltojen välistä suhdetta, että tämä menee nyt jännästi, että me ollaan nyt niin, kaikki meidän niin kuin puhujat ja kaikki, jotka meille puhuu, niin on niin just se länsimielisyys ja jotenkin tämmöinen, että meidät on ohjelmoitu ikään kuin ajattelemaan joko tai. Niin, että niin. On joko oikeisto tai vasemmisto. Niin. Mut sitä, ja tämä oli se Ranskan vallankumouksen idea, että jaetaan niin kuin kahteen ääripäähän. Niin. Eli nyt aina me lokeroidaan itsemme näihin ääripäihin. Mm. Ei se objektiivisuus tavallaan puuttuu. Niin, jos liian nopeasti ottaa jonkun puolen. Niin. Hyvä pointti. Joo, mä mietin, että tässä voisi olla yksi tämmöinen taitekohta. Tässä on aika mielenkiintoista keskustelua ollut. Ja tässä vaiheessa voisi heittää sisäpiirille kysymyksen. Mm. Te, jotka olette tätä tänne asti kuunnellut ja katsellut, niin nyt te miettikää joitain hyviä kysymyksiä. Päästän teidät kohta kysymään, niin tässä sä oot tuonut vaikka mitä kirjoja, no, mihin me ei edes päästy. No, siis, mä nyt vaan sanon, että eihän mä nyt niinku tuulesta tempaa mun ajatuksia, niin. että jos ajatellaan nyt tätä globalisaation aikakautta, niin että tuloerot on kasvanut. Joo. Että eihän tämä nyt ole mihinkään johtanut. Jos ajatellaan niinku sitä Adam Smithin tätä näkymättömän käden talousteoria, eli kysyntä ja tarjonta ja näin. Että markkinatalous hoitaa itsensä kuntoon. Joo. Ja nyt maailmassa ollaan nyt avoimessa taloudessa, niin eihän tämä nyt johdakaan niinku tällaiseen, niinku tämmöiseen, että asiat menisi hyvin. Mm. Vaan tuloerot kasvaa ja me ollaan niinku tämmöisen kriisin partaalle tässä jo. Niin, ja tässä on joku AP-pietillä. Ja sitten mun mielestä on niinku mielenkiintoista tämä Suomen niinku historia tässä ruokatuotannossa. Että tuo maatalous ja maataloustuottajat on niin ahdingossa. Niin. Että kun sinne ei niinku meinaa se tuo, että hinnat on niin poljettu alas, niin se maataloustuottaja ei nyt niinku lannoitteet, kaikki muut maksaa ne on koko ajan noussut ja tämä ruoan hinta vaan niinku sillä tavalla nousee, mutta se tuottaja ei saa oikeastaan, niinku, että se on niinku ihan nälkäkuurilla. Se on kuljetaan ihan älytöntä, että niinku joka päivä olisi menossa niinku jotain maatiloja menee koko ajan konkurssiin, siis, tämä on ihan niinku hälyttävää. Ja sitten se, että miten niinku just tämä ruokaraha, että kun se ei päädy sinne tuottajalle. Mm. Niin kuin sen pitäisi. Joo.
Niin, tää on. Ja sitten, että maatalous on nyt niin luototettu ja lainoissa. Eli niin. Nyt kun korot lähtee väistämättä nousemaan tässä piakkoin, joo, niin se aiheuttaa konkursseja, konkurssiaalto maatalous. Joo. Maatalouden piiriin. Ja silloin, jos meidän tämä ruokatalouden omavaraisuuden niin kun selkäranka katkee, niin se on kansantaloudelle loppupeleissä sitten kyllä katastrofi. Kun jos tulee kaikenlaista niin sotaa, logistiikkaongelmia. Sitten meillä ei ole omaa ruokatuotantoa. Mehän ollaan käytössä kuin saari. Eli ensinnäkin niin kun maataloudessa on vielä se ongelma, kun me ollaan tuontienergian varassa. Eli ilman Venäjää niin meillä ei ole sähköä. Mm. Eli sitten milläs nämä automatisoitu maatalous toimii? Niin. Että mennäänkö me sitten lypsään niitä lehmiä, kun ei enää niin kuin lypsykoneet toimi. Että monenlaisia sellaisia kriisejä voi tulla. Mä näen siis sille, että meidän olisi pitänyt näihin kaikkiin pitäisi varautua, olla aina semmoinen varasuunnitelma, ja tämä energiatalous on niin kuin tosi, tosi ikävä asia, että se ei ole sellainen, niin kuin, että se on näin pitkälti tuontienergian varassa. No, mutta Olkiluoto 3 on kohta avataan. No kun se ei nyt oikein tuota mitään. Okay. Tai, ja ilmeisesti mitä kaikkia ongelmia siellä, kun ei se voi suoraan millä lienee sopimuksella sitä Ruotsiinkin lykätään vai mitä kaikkea. Mutta ylipäätänsä, jos puhutaan niin kuin maailmantalouden ongelmissa ja tästä, että missä eurokin niin kuin on, niin eurossa on jo niin valtavat kriisit ja ongelmat. Mm-hmm. Niin että tässä koko ajan niin kuin joku on kuvannut tätä, että työnnetään niin kuin narulla. Narulla yritetään työntää niin kuin tätä taloutta vielä pysymään niin kuin jonkunlaisessa toiminnassa. Niin. Tässä on niin kuin, tätä on tietysti jo ennustettu tosi pitkään, tämä ei niin kuin kanna. Mä mietin, että se on vaan hyvä nimi, Ruokarahan joo. sisäpiiri. Joo, tämä ei niin kuin päädy, tämä ruuasta menevä, se mitä ne tuottajan saamat hinnat ja mitä me kaupassa maksetaan, niin tämähän on tulossa tätä, että suoramyyntiä ja tällaista, että se voi olla sitten se ratkaisu jossain vaiheessa, tai olisi niinku pakko niin. varmaan, niinku, että kyllä mä haluaisin pitää tämmöiset lähituottajat elinvoimaisina. Ja no tässä on jotkut kysynytkin, että jos mä ottaisin jonkun, jo pari ehdotusta ollut, että tämmöisiä rekoruokapiirin kehittäjiä niin. podcastiin, että, niin. että jos ne, jotka kuuntelee katsoo, haluaa tukea, niin sitten voi niin kuin tukea suoraan tuottajia esimerkiksi jollain tavalla. Et mä oon niin kuin hämmentynyt tästä meidän, että kun me puhutaan vaan siitä yhdestä jutusta, joka alkaa koolla, että tämä kaikki pyörii vaan ja oikeasti näistä todella tärkeistä asioista ei puhuta. Tästä näistä, mitkä ongelmat meillä oikeasti on. Niistä ei puhuta mitään. Niin. Ja se ehkä sitten johtuu siitä, että meillä on tämä uutistuotanto niin kovin keskittynyttä. Että ihan mä tämmöisen Suomen Kuvalehden jutun vaan löysin tästä ihan vuodet 2020, niin tässä on niinku kerrottu, mihin nämä niinku tämä meidän muutamalle sanomatalolle, niin kuin tämäkin, tässä on nyt sanomatalon salaiset päiväkirjat, mä en aion tässä lukea, että miten siellä sanomatalossa on hommat hoidettu. Ja tämä keskittyminen, eli en mä nyt tässäkään ihan niinku puuta heinää puhu, että niin. Että 90-luvulla kuitenkin luin journalistiikkaakin. Minusta tuli siis toimittaja. Niin, aivan, sä sanoit viime jaksossa, joo. Ja kyllä mua kiinnosti tämä justiin nämä kansainväliset uutistoimistot ja se keskittyminen ja sieltä taholta. Mm. Että mitenkä se uutista sieltä tupataan. Ja se on yksipuolista ja se on vääristynyt. Tai se on niin kuin sanotaan sen piirin tai sen valtarakenteen, jotka valtaa pitää, niin se on niiden näkökulmasta siis just ihan totta. Niin. Mutta jätetään kertomatta ja ottamatta esille sitten sitä kautta sitten epämieluisat asiat. Niin, eli jos haluaa vähän laajemmin tukea median toimintaa, niin voisi tämmöistä podcastia, jos tykkää tämmöistä jaksoista, niin voi laittaa sosiaalisen mielessä jakoon ja tykätä ja kommentoida, keskustella. Ja iso kiitos siis tässä vaiheessa kaikille teille, jotka sisäpiirissä, jotka tuettekin jo podcastin toimintaa, ja sitten plus kaikille teille siellä, jotka olette tosiaan niin kuin nähnyt, että hei, jotkut keskustelut on ollut mielenkiintoisia ja jakanut, niin sekin on huikea iso apu siis tälle podcastille, jos te haluatte tuoda niin kuin vähän laajemmin
näkökulmia, niin se, että te tuette jollain tavalla, esimerkiksi vaikka ihan vaan vaikka painamalla tykkäysnappia, jos tykkäätte, niin sekin on iso apu sille, että jos te haluatte olla tekemässä jotain sille, että nähtäisiin enemmän eri näkökulmia asioihin ja näette, että Marinkin näkökulma ja se, mitä sä oot tässä kertonut, niin voisi olla ihan keskustelun arvoinen, että tässä on niin kuin monia eri tietenkin näkökulmia tuotukin. Niin mä haluan kertoa sulle vielä hauskan jutun. No kerro, ei tässä meillä kiirettä. Kato tästä kansainvälisistä uutistoimistoista ja tästä keskittymisestä. Mä olin silloin siis 90-luvulla, olin Turun Sanomissa töissä. En mä sit siellä kauan ollut. Okei, joo. Tuli sit vähän niin kuin lähtö. Okei, eikö sinä tykännyt sun toimitustyöstä? Ei, kun siis mä päätin tehdä tavallaan semmosen, tai siis mä en ymmärrä, miten tätä journalismia tehdään, tai siis silloin mä ihmettelin, että otetaan vaan valmiit uutiset sieltä. Jostain uutisyllä. Niistä vaan valitaan, että onko se nyt Reuters vai AP vai UP vai mistä ne nyt otetaan. No, se on helpompaa sille. Ja sitten ne oli kaikki vielä samanlaisia. Mä niitä kävin niitä uutistoimista. Ai, nämä on niin kuin, eihän se ihan sama, tuota, kun täältä voi tuolta sama uutinen. Eli kun ollaan, puhutaan niin kuin ulkopolitiikasta tai näistä ulkomaan uutisista tai talousuutisista. No, mä sitten, tää oli vuosi 1998. Joo. Niin mä sitten siellä toimituksessa oli tämmönen, mihin tulee kaikki sanomalehdet ja telkkarikanavista katsottiin kaikkia uutisia ja kaikkea tällaista. Ja tietysti mua kiinnosti Venäjä. Venäjän talous. Niin mä pongasin Financial Times-lehdestä siinä jossain keväällä silloin 98. Että IMF, kansainvälinen valuuttarahasto, on myöntänyt lainapaketin Venäjälle. Niin. Okay. Se oli niin tosi pieni tämmöinen uutinen. No, mä ajattelin, että nyt on kyllä aika paha tilanne, jos kansainvälinen valuuttarahasto, kun ymmärtää maailmantalouden mekanismi, ei juonkaan. Että silloin ollaan niin kuin pulassa. Että silloin täytyy olla jotain. Jotain tässä on taustalla. Siis okei, he oltaisiin pohjustanut sitä silleen, että tarkoitat, että jos joku valtio joutuu ottaa IMF:ltä nailla, niin sä näet, että se valtio on niin kuin isossa pulassa, koska sä näet sun perspektiivistä, että sitä ei muuten kannattaisi ottaa. Onko näin siis? Vai? No joo, koska se yleensä niin kuin kansainvälisen valuuttarahaston niin kuin politiikka on sellaista, mikä ei välttämättä nyt edistä sitä demokratiaa siellä maassa, vaan niin kuin jotain muuta. No tästä me puhuttiin viime jaksossa. Näistä voi joku mun kanssa väitellä niin vielä, mutta siis tämä oli tämmöinen vähän epäilys, niin kuin, että nyt on jotain tässä on hiukan taustalla. Ja tästä oli muuten se Economic Hitman, oli semmoinen kirja, minkä mä oon lukenut. Mä tiedän, tiedätkö sitä kirjaa? Economic Hitman on tämmöinen jenkki tähän väliin vaan, kun joku, mä en muistanut sitä silloin viime jaksossa, mutta John Perkins kirjoittanut tämmöisen. Okay. Se kertoi kans tästä niin oman näkemyksen tästä IMF:n, muistaakseni se oli IMF:n toiminnasta. No kuitenkin niin, mä rupesin keräämään, mä sanoin sitten taloustoimituksen päällikölle, että mä oon nyt tällaisen pongon. Sanoin, että no voithan sä nyt kerätä siitä tietoa ja se käski mun soitella sitten Suomen niin kuin talousvaikuttaja. Tai siis mä soin Suomen Pankkiin, mä muistan vielä nimetkin vielä, että olikohan se Sutela. Sellainen tyyppi ja sitten Lappeenrannan oli, yliopistossa oli joku, mikä sen nimi oli, nyt en muista sitä, mutta ja sitten oli Turun kauppakorkeassa oli Urpo Kivikari ja Tauno Tiusanen oli siellä Lappeenrannassa, niin näiden kanssa mä kävin sitten, ja Ilmari Sutella oli jo se. Näiden kanssa mä kävin keskustelua koko kesä. Okay. Siis mä soittelin ne vähän väliä, ei mulla mitään uutista vielä, mä vaan kysyin, että miten Venäjän talous ja selitä mulle. Mulla oli kokeen, mä halusin ymmärtää sitä Venäjän taloutta ja sitä tilannetta siinä 90-luvulla. Ja mulle niinku hahmottuu, että okei. Ja nämä sitten sai mut vakuuttuneeksi siitä, että rupla on yliarvostettu ja että se devalvoituu ja se romahtaa ja että ei, ja että näillä yritetään nyt näillä tällä IMF-lainapaketilla taas niinku korjata vähän tilannetta, mutta ei siihen mikään auta. Sanon nämä kaikki Venäjän talouden asiantuntijat. Ja sitten tuli niin kun, se oli perjantaina, se oli elokuussa, mä muistan, että se oli vaan perjantai elokuussa, että Jeltsin, niin kuin kaikki kansainväliset uutistoimet, Jeltsin vakuuttaa, rupla ei romahda, rupla kestää ja tällaisia uutisia. Joo. Ja mä sanoin,
Mä en muista, saiko mä edes taloustoimituksen päälliköltä tai kieltää mitään lupaa. Mä vaan, että ei laiteta tätä uutista, vaan nyt laitetaan. Oli vaan, että Jeltsinin vakuutteluista huolimatta rupla romahtaa. Näin arvioivat Suomen idän kaupan tai idän talouden asiantuntijat. Se oli ykkösuutisena. Wow. Turun Sanomissa etusivulla. Joo. Ja taloustoimituksen päällikkö oli jossain matkalla ja se oli lauantaina se uutinen. Joo. Ja mä en muista, että jotenkin niin kuin sä sait sen läpi niin kuin ilman sen, että se joku talouspäätoimittaja. Joo, ei kukaan niin kuin sä vaan, että no nyt laitan tälle. Se oli poissa ja mä sen toimitussihteerin kanssa, että tämmönen uutinen tästä. No niin. Ja hän oikein muokkasikin sitä otsikkoa eikä sille, että se on niin kuin catchy. Joo, tosi hyvä. Hieno etusivulla ja kaikkea, niin sitten oliko se sitten olikohan se sunnuntaina? Mä muistan vaan, että se taloustoimituksen päällikkö tulee jostain. Että olinko mä sunnuntainakin siellä töissä, että meidän lehdessä on tämmöinen juttu, että sä tajuat, kun kaikki muut uutistoimistot tuuttaa tätä. Ja nyt tää on niinku, että mitä? Niin, mitä on. Ja sitten mä olin, että no eihän se mun näkökulma ole, kun tää oli Suomen talousasiantuntijoiden. Että onhan se nyt sanottu, että Jeltsin näin, mutta tämä kumminkin romahtaa heidän mukaan. Niin, asiantuntijoiden, no, joo. No, maanantaina se rupla romahti. Okei. Kahdessa päivässä. Tai siis perjantaista maanantaina se rupla romahti. Wow. Ja sitten taloustoimessa kuhisee. Kaikki on niinku ihan pihalla. Tämmöinen on niinku ihan niin kuin, että onko ne niinku kaikki niin tyhmiä? Niin. Onko taloustoimittajaisikin niin tyhmiä, ettei ne seuraa ja kiinnostuu ja niinku oikeasti? Et miten niinku, ja miksi lykätään niinku päivälehtiin kaikki se joku uutistoimistojen kama? Niin. Kun ei niinku, kun oikeesti se oli näin. Niin. Ja talouden rakenteet oli tosiaan ihan pielessä siellä Venäjällä. Mä olin jo sitten ehkä kerännyt semmoisen aikamoisen kansion niinku kamaa, että kun mä sitten kysyin, että miten se vaikuttaa Suomeen, kun rupla romahtaa. Niin. Mitkä meidän vientiyritykset on, mitä silläkin alueella sitten oli, margariinitehtaat ynnä muut. Mm. Ja sittenhän sitä ihmeteltiin tätä, että mutta miten sitten, mä odotan vielä sitä, että no nyt tulisi soittaa, että Mari, tuus tänne nyt tähän toimistoon käymään. Että siis, miten sä tämän jutun nyt oikein teet? No siis mä en tiedä, että johtuuko tämä sitten semmoisesta suomalaisesta tämmöisestä, että onko se noloa, että joku nuori, minäkin olin 28-vuotias, ja nämä on sentään joku taloustoimittajana ollut siinä vuosikymmeniä, ne on niin kuin vähän pihalla kaikesta. Että yhtäkkiä tämmöinen nuori tulee, niin mut pistettiin sen jälkeen kirjoittaa jotain mitättömiä uutisia, mua haukuttiin vaan. Aina mulle käy näin. Että mä skuuppaan, niin sitten pystytään jo ja pois, vaan ei tämmöistä täällä tarvita. Niin, okei. Niin. Mutta siis, tuliko sitten joku vaan, että no siis sut oli, mä annettiin vaan siellä, tehdä, mutta en mä, siis mähän olin vaan määräaikaisesti siellä, niin ei mulla ole semmoista vakipaikkaa ollut, niin joo. En mä muista, että hainko mä sinne enää. Mulla ihan riitti se tieto, että miten tämä maailmantalous pelaa ja mikä on uutistoimituksen taso. Että kyllä mulle se niinku sitten valkeni, että näin tämä vaan on. Eikö säkin perään kulkunut? No moni viedä semmoista tietynlaista mediakriittisyyttä ja semmoista, että suhtautuu niin kuin, tietenkin kaikkien tietoa, että tähänkin, että säkin kannustat, että ottakaa näistäkin asioista, muodostakaa omaa mielipide ja väittelee sun kanssa näistä. Niin. tosiaan niin kuin, kyllähän mulla niin kuin, mä oon kiinnostunut siis aina kaikesta. Se on varmaan se mun toimittajapersoona. Mm. Ja ihan mikä tahansa asia, niin mä sitten voin uppoutua siihen ja löytää itselleni niin kuin sopivat vastaukset. Mm. Ja sitten siitä se sivu. Ja nyt jälkikäteen sitten tuntuu, että kun mä oon ne joskus silloin aikoinaan jo ikään kuin itselleni tutkinut ja saanut niistä niin kuin semmoisen kuvan, niin nyt tuntuu aika hämmentävältä, että jos yrittää, vaikka mä silloin ehkä netistäkin löytänyt semmoisia ihan hyviä juttuja, niin mä en ole niitä tallentanut minnekään. Nyt niitä ei enää löydy. Eli mä en tiedä, mikä tää homma on. Niin, että katoako netistä jotain tiettyä informaatiota, tietoa. Niin, että pimitelläänkö nyt edelleenkin jotain juttuja ja miksi niitä ei enää löydy. Niin. Ja sitten sit se, että niin kun, tää on niin kun ihan sellainen niin kun selkeä ilmiö. Joo. Että ja mä siihen niin kun havahduin, että jotain asioita, mitkä mä olin joltain nettisivulta vaikka löytänyt ja mä yritin niin kun palata jollain hakusanalla. Niin ei kun rupesi tuleekin sellaista niin kuin miljoona sivua, niin kuin monta kymmentä sivua tämmöistä fact checked
No niin, niin, niin kyllä, joo, joo. Miksi tämäkin juttu on, että nyt ei enää, niin kuin, enää löydäkään niin kuin helposti niitä, että tämä on niin tämmöinen portinvartijajuttu. Tämä eli, tieto on jo tarkastettu. Niin, että, ja sitten niissä on aina niin kuin väitetty nyt niin kuin vastaa, siis, että, niin. Niin kuin, että nyt ei kenenkään enää haluta ehkä ymmärtävää. Täällä oli tämä Trusted News Initiative, tiedätkö sen? Joo, mä kuullut tästä, joo. Niin, niin, että tämä on tämä Facebook, YouTube, tai se oli CNN, tai toi BBCin. Kaikki nämä uutistoimistot ja, ja tota, suuret sanomalehdet ja Reuters. Joo. Niin, niin tota, niillä on nyt nämä faktantarkistajat. Mutta niin. Miten, millä ne niitä faktoja tarkistaa? Kun on nyt koko ajan tarkistettu kaikki faktat, että fake news ja false information, kaikki on nyt tämmöinen. Niin. Kaikki mitä mä puhun täällä, tai monet asiat, niin ne on nyt vaan, ne on siellä. Kerroit tuossa, että silloin kun Suomen markkakin tota, lähetti rakentamaan 1800-luvun loppupuolella, vai miten se oli, niin, niin Rothschild oli siinä mukana rahoittamassa sen hopensa kautta. Miten näet sellaisen, että sitten kun Suomen talvisota päättyi ja rauha tehtiin ja sitten alkoi Suomen sotavelkojen maksu Venäjälle ja Suomi alkoi teollistumaan ja kehittymään ja näin päin pois, niin onko historian kirjoissa jotain mainintaa, että miten nämä Rothschildit on sitten lähtenyt, niin kuin, onko ne taas lisännyt rokkaansa niin kuin, tai lusikkansa rokkaa siinä, kun Suomi lähti teollistumaan ja maksamaan sotakorvauksia, että onko jotain rahoitusta niin kuin, annettu. No okei, se oli ensimmäinen kysymys ja sitten toinen, että mihin sä Mari itse uskot, että kun sä seuraat niin paljon, oot tutkinut näitä erilaisia salaliittoja ja varmasti hyvinkin moni niistä niissä on niin sanotusti vinha perä, mutta mikä on se sun punainen lanka, että miten sä niin kun katsot tätä maailmanhistoriaa vaikka sieltä 1800-luvun lopulla, että mikä on se niin kun kupletti, että miten se rakentuu tähän päivään, että onko nämä pankkiirisuvut, jotka edelleenkin johtaa tätä maailmaa vai et miten sä niin kuin itse näet ja onko meillä niin kuin toivoa? Eipä muuta, kiitoksia. Joo, kiitos. No hyvä kysymys. Kiitos Juho. Vastaan tähän jälkimmäiseen nyt ensin, koska mulla ei ole niin paljon tuosta niin kuin sotakorvausten maksamisesta tämmöisiä tietoja, mutta tämä jälkimmäinen, niin siitä mulla on niin kuin sellainen näkemys, että tota, kun ajatellaan nyt näitä pankkiirisukuja ja varsinkin sitten Rockefelleria, niin se, mitä siellä Rockefellerin toimesta tapahtuu, niin on tämä lääketieteen monopolisaatio ja medikalisaatio. Eli lääketeollisuuteen niin kun syrjäyttää kaikki nämä vaihtoehto ja tämmöiset niin kun luonnonmukaiset hoitomenetelmät. Ja se tulee vaan tämä pillerihoito. Kyllähän tämä niin kuin aika moni tietää, Big Pharma. Ja se on niin kuin ihan täyttä totta. Ja niin kun katsotaan tänä päivänä näitä tota, suuria yhtiöitä, niin, ja niitä Vanguardia ja BlackRockia ja näitä, niin kyllä sieltä löytyy nämä lääketeollisuus niin kertakaikkisesti. Että se on jotain aivan järkyttävää ja hurjaa. Eikö BlackRock omista Pfizeria? Ja kaikki nämä, niin kuin, että sitten niin kuin, tämä tilanne ja tota ja sitten että Rockefeller myöskin niin kuin no ensinnäkin just sen lääketieteen ottaa haltuun niin kuin Amerikassa plus opettajankoulutuslaitokset ja sitä kautta pääsee niin kuin semmoiseen monopoliasemaan niin kuin vähän ulkoon kaikessa tässä tieteen muodostuksessa ja tieteellisten näkemysten ja sen takia niin kuin mä tajusin, että minkä, tai ihmettelin, että näitä salaliittojuttuja rupesi tulemaan just tämmöisten vaihtoehtolääkäreiden tai jotenkin, jotka oli, no vaikka Antti Heikkiläkin ja näiden kautta rupeaa tulemaan niin, kuin niin vastakkaista tietoa. Tai mä en tiennyt tätä Antti Heikkilästä mitään, mutta mä rupesin tosiaan, kun mä olin näitä tutkinut silloin 1990-luvulla ja mulla oli itselläkin, niin kuin, että mä menin lääkäriin, niin mulla todettiin tota, alkava diabetes ja mä olin ihan rapakunnossa jotenkin. En tiedä, oliko mä sitten tuppautunut vaan siihen. Tota, ja sitten, no ei mä nyt vieläkään mikään niin kuin hoikka ole, mutta tota, mulla oli aika runsaasti ylipainoa. Paljon enemmän kuin mitä
voisi kuvitella, niin, niin tota, mä mietin, että mä olin aina lukenut kaikki nämä niin kun, ruokapyramidi ja kaikki. Mä olin kaikki dietit koittanut. Mä koitin syödä just niin kuin opetetaan. Niin. Ja sitten mä niin kuin ajattelin, että jos tää on valhetta, niin mitä jos mä teen tämän ruokapyramidin ihan toistepäin? Ja mä teen kaikki aivan päinvastoin. Ruisin, että jos rasva on niin kuin se, mitä, niin kuin, mikä on demonisoitu, niin minä vähänkin voita. Ja rupesin syömään niin kuin lihaa ja oikein punaista lihaa ja kaikki tein aivan päinvastoin. Et ainoa, mitä tuota, mulle tuli semmoinen joku aha-elämys, että olikohan se joku semmoinen vaihtoehtokirjailija tai tämmöinen, joka sanoi, että ihmiskunta ei oikein, että se oli vasta niin myöhään keksinyt tämän maatalouden, että tuota, niin kuin tämä vilja ei niin kuin ihmisille sovi. Niin, mulla ei ole mitään, mutta ajattelin, että viljat pois vaan. Ja tuota, söin vaan rasvaa ja tosiaan voita ja lihaa ja kaikkea luonnollista, kaiken tehollisen pistin pois. Ja tota, et mä, niinku, mä oikeesti puolessa vuodessa mä laihduin 40 kiloa. Oho. Niinku, että, wow. Että, mä ajattelin, että mikä tää on, kun tämä mun keho todistaa tämän, nyt tämän kaiken tämän virallisen ruokaopin aivan niinku vääräksi. Ja tota, mä vaan niinku ajattelin, että mä en halua niinku lääkkeitä ruveta syömään ja mä en halua tätä Big Pharmaa nyt lihottaa millään lailla. Että mä en yhtään nappulaa laita suuhun, niin en mitään diabeteslääkkeitä. Että ruokavaliolla tällä tavalla. Ja näinhän sitten mä tein ihmettelin, kun mä olin niin energinen. Siis mä olin ihan niin järjetöntä energiaa. Mä juoksentelin. Mä olisin voinut lähteä vaikka maratonin vetää. Ja tuota, milloin tää oli siis? Tää oli siinä 2000. Siinä kohtaa, kun mun tutkijalmalle sanotaan ja mulle sanotaan, että ulos. Ja siinä kohtaa mä ajattelin, että mä pistän niin kuin tavallaan testiin. Että onko nämä valheita. Ja tota, tosiaan, ja mun lähipiirissäkin oli henkilöitä, joilla oli vähän terveydellisiä ongelmia, niin kaikki parani. Tai rupesi niin kuin voimaan paremmin. No. Et erilaisia hyötyjä tuli sillä, että vasta myöhemmin mä tajusin, että tämän ruokavalion nimi on ketogeeninen ruoka. ja sitten mä rupesin, että mikä tässä ruokahommassakin on pielessä. Ja tota, tämä Ansel Keys. Ja koko tämä Pekka Puskan Karjala-projektit. No se on kans joo. Joo, ja sit mä vastaisin, että ahaa, Antti Heikkilähän niinku, tää taistelee tällaisten kanssa. Että tääkin on tällaista niinku, ihan niinku mafiaa. Mafiatouhua ja että onko lääkärit tosiaan, niinku, mä käytän lääketieteellisen koulutuksen, eikä ne ymmärrä ruoasta mitään. Eikä ruokavalion merkityksestä. Ja näitä periaatteita, mitä ihmiskehossa tapahtuu. No joo, tämä on kyllä. Eli, no en mä tiedä vastasin, se kysymys. Niin se, mä näin tämä summa, että tota, Juhan kysymys oli siis siitä, että tota, minkälaisen punaisen langan sä näet niin kuin vaikka toisen niin, maailmansodan siis jälkeen ja miten tämä maailma toimii, niin mistä perspektiivistä. Niin no, sitten no yksi osa, että sä näet niin kuin tämmöisen, niin tämmöisen liittoutuman vaikka Big Pharman ja lääketieteen kanssa. Sitten tuota, niin kuin tämmöiset, jotka tulee tältä vaihtoehtolääketieteen tai niin kuin ihmisen, no hyvin paljon, jos olet huomannut, niin hyvinvointivalmentajia, jotka on niin kuin, että ei tämä toimi tämä systeemi. Niin. Tämä virallinen tieto on jotenkin niin kuin väärin. Ja sitten ne on alkanut epäile ja sitten ne on niinku ilmeisesti aina niinku löytänyt, että okei. Täällä on muutakin, jotka ei toimi ehkä niin, ihan niinku. Sitten vasta niinku avautui, että tämä on niinku mulle niinku ollut sellainen kans aha-elämys, että tämä menee niinku näin. Ja mä näen, että jos on sieltä 1800-luvulta lähtenyt tämmöiset rakenteet muodostuun, niin se vaan niin kuin on johtanut sellaiseen niin kuin korruptioon ja korruptiojärjestelmään. Ja raha puhuu. Eli, ja kyllä siitä on niin kuin hyvin paljon sieltä Amerikasta niin tämä FDA, eli tämä ruokavirasto. Food and Drug Administration. Niin, joo. Eli tuota noin, eli pyrkinyt niin kuin salaamaan kaikki tämän tiedon, että jos löytyy joku luonnonmukainen menetelmä, niin heti se on niin kuin kilpaileva tälle Big Pharmalle. No nyt tässä vaikka hyvä esimerkki puhdistamon iltamagneesiumista löydetty 5-HTP-molekyyli, mikä tota, on tämmöinen serotoniinin johdannainen ja serotoniinin tämmöinen aivovälittäjäaine, joka onnellisuutta lisää. Niin tota, nyt se on nähty tämmöiseksi tässä ajassa. Nähty tämmöiseksi tota,
tärkeäksi teoksi ottaa Puhdistamon iltamagneesiumin pois hyllyltä, että ihmiset vahingossa väärinkäytä tämmöistä. Niin, että kysymys, että mitenkä, onko tässä niinku toivoa? Niinku mun mielestä just se valistus on se toivo, se, että ihmiset alkaa epäillä ja kokeilla vaikka nyt, että onko pakko syödä lääkkeitä. Kyllä mä oon vaan sen kannalta, että lääkkeetön elämä olisi hyvä. Eli lääkkeethän tappaa jo ikäihmisistäkin niin kuin varmaan 30% koko ajan. Eli, ja muutenkin se tämä medikalisaatio on niin kuin semmoinen, että siis me kuluttajatkin, me ollaan siinä asemassa, että meillä on kuitenkin myös päätäntävalta. Meillä on taloudellista valtaa valinnoilla. Mm. Eli, äänestät euroillasi. Niin, eli jos ajatellaan jotain Nehrua jossain Intiassa, niin passiivinen vastarinta. Mä haluaisin uskoa siihen demokratiaan ja parlamentarismiin ja siihen, että valistuneet ihmiset eivät enää suostuisi näihin tämmöisiin. Että korruptio täytyisi saada tästä maailmasta loppumaan. Sen takiahan mä oon tässä. Niin. Niin. Että jos et sä näkisi toivoa, niin et niin. Tuskin sä täällä olisit valistamassa. Niin, siis se, että niin kuin tässä kaikessa, niin että ihmiset pitäisi niin kuin justiin terveydestään huolta. Niin. Ja uskaltaa kyseenalaista. Joo, ja itse asiassa tuossa ketossa, niin siellä sisäpiiristähän löytyy jakso ketosta, mitä ei ole vielä julkistettu. No, mun pitää laittaa sulle kans linkki sinne. Kuka siellä on? Tää Elvira Krepper. Ne on tehnyt tämmöisen brändin kuin Ketokamu. Okay. Ja Kemppe 15 saa ketokamu.fi sivuilta myös pienen alennuksen näistä tämmöistä ketotuotteista. Eli siellä on viety sitä niin kuin tämmöistä ketoajattelua siihen, että Ketokamulla on esimerkiksi tämmöisiä tuotteita, mitkä on tehty niin kuin mahdollisimman helpoksi kuluttajalle ostaa. Vaikka jotain soppia, mikä on maukkaita, hyviä, mutta ne on tehty tällä keto-idealla suoraan, valittu vaikka foodinin todella laadukkaista raaka-aineista niin, että ne maistuu hyvältä ja ne vaikka noudattaa enemmän tätä keto-ajattelumallia. No, ja no. Sitten itse asiassa tämä Sakari Peltonalla jakso voi olla myös mielenkiintoinen sulle karjataloutta ja tämmöinen puutarhuri, joka oli, oliko se nyt, ei ihan viime jaksossa, mutta sitä edellisessä, niin juteltiin kanssa. Ja eka kertaa kuulin tämmöistä mielenkiintoista ideasta, että voi olla myös, että tämä vilja ja hiilihydraatit vie niin paljon meidän B1-vitamiinia, että jossain vaiheessa käy silleen, että me ei vaan pystytä niinku hiilihydraatteja käyttää oikein meidän keho energiaksi, mutta hänen teoria oli yksi tämmöinen tosi niinku fiksu just näissä ruoka- ja ravintoasioissa, tämä Sakari, niin idea oli kans, että kun me, tai jos me syödään niinku koko ajan vaan hiilari, niin se tyhjentää meidän B1-vitamiinivarastoja niin paljon, että sit käy jossain vaiheessa silleen, että hiilarit ei vaan enää sovi yksinkertaisesti ollenkaan oikein meille. Niin hänellä oli vielä tämmöinen niinku takaportti, että jos haluaa vielä se hiilareita syödä, niin sitten kannattaisi ainakin tätä B1-vitamiinia syödä sitten myös. Mutta siinä kanssa Sakari on kanssa ihan niinku tämän. Mutta siis ylipäätänsä siis tuo niin kuin meidän aineenvaihdunta, niin, että kyllä. Se perustuu tähän, että jos me syödään hiilihydraattipitoista, niin insuliini. Ja meidän, kyllä, ja kyllä. Siis insuliinihan on jo, niin kuin, se on menettänyt tehonsa, niin se on niin just se sitten metabolinen oireytymä. Sitten se on paha juttu, niin kyllä. Niin, eli jos, sittenhän niin kuin elimistö ei se ole se ongelma, että insuliinia ei ole, vaan niin. Se tuottaa sitä ylitte, jolloin se sulkee rasvasolut ja sitten sen toinen tehtävähän on vaan niin kuin muuttaa se kaikki ylimääräinen. Niin. Eli sä oot semmoisessa kierteessä. Kyllä. Niin se ei ole, niin kuin, se ei ole niin kuin oikeastaan näiden niin kuin ylipainosten, niin kuin, niiden on ihan turha syyllistää millään. Niin, mä siis oikeasti, mä ajattelin silloin, kun mä niin kuin tein tämän ruokavalioremontin, että kun siinä sanottiin ihan oikeasti, että ei tarvi liikkua, mutta mullehan tuli ihan hirvittävän voimakas tarve liikkua. Niin, joo. No, mutta se on hyvä vaan, joo. Eli ei mitään pakottamista, vaan siis sehän on hyvin miellyttävä tapa. Kyllä, kyllä. Niin, ja sitten joo, kyllä. No joo, tosta pääsee. Mutta onko sulla ollut toi Antti Heikkilä täällä? Siis Antti, me tehtiin etänä yksi jakso. Okei, joo, mä en ole sitä ehtinyt vielä katsoa. Joo, Antti Heikkilä on. Se on Token Tubesta löytyy se koko jakso. Mä tiedän, keskustelitteko te just tästä, niin kun musta oli erittäin mielenkiintoista seurata sitten, kun mä tajusin, että Antti Heikkilä puhuu sitä samaa asiaa. Että hän oli tämmöisellä Studio 55 usein keskustelemassa Ylellä.
Okei, joo, en tai mikä, oliko se MTV, joka tapauksessa. Telkkarissa oli, silleen, oli semmoisessa ohjelmassa ja monesti usein väittelemässä näiden niin kuin, tällaisten niin kuin, virallisten ravitsemusterapeuttien ja muiden kanssa. Ja minusta oli aika huvittavaakin välillä seurata. Joo, sitä, niitä mä en ole katsonut, mutta mä, siis totta kai tiedän. Ja moni, jotkut mun vieraistakin on sanonut, että niillä on lähtenyt sellainen tietynlainen ihan uudenlainen terveystie just hänen kirjoistaan ja kuullut paljon. Ja sitten, mutta tässä Antti Heikki jaksossa me käytiin kanssa läpi vähän samanlaista, niin kuin, miten hän on kokenut median toiminnan ja miten hän näkee tämän nykyisen maailman tilanteen. Ja tästä perspektiivistä avattiin asioita. Niin. Että siis tämähän on niin kuin tietyllä tapaa aika rikollinen tämä koko maailma ja tosi tämmöinen niin kuin, ihan niin kuin tämmöistä ihme mafiaa. No, tätä mieltä oli Antti Heikki. Oliko hän? Hän oli vähän sitä mieltä niin. Kanssa. En nyt halua laittaa suoria sanoja suuhun, niin, mutta vähän, vähän niin kuin saman tapasta, että niin. Hän näkee, että lääkeyhtiöt ja on myös niin kuin, että välillä saattaa vähän niin kuin tämmöisiä mutkia laittaa suoraksi sen suhteen, että voiton tavoittelu saattaa laittaa aina vähän ykkössijalle ennemmin kuin ihan vaan pelkästään sen niin kuin hyvää hyvyyttään, ihmisten auttamisen niin, ja hyvinvoinnin. Niin. Niin. Jos mä nyt kiteyttäisin. Se on vähän surullista, että, mutta... Mutta kannattaa just tästä samaa mieltä. Mä oon myös siinä, että mua on pitkään kiinnostunut kyllä ravinto ja kaikki. Ja se lähti siitä mun mielestä hyvällä tavalla ihan vaan omaa suorituskykyäni halusin niin kuin parantaa silloin joskus aikoinaan nuorempana koripalloa. Ja sit siitä avasi semmoinen niin kuin ihan uudenlainen maailma niin kuin just huomata sitä kautta se, että hetkinen, että joo, ei tämmöistä niin kuin kyllä koulussa kerrota. Ja sitten tää on, mä koin, että mä onnen kautta vähän niin kuin löysin kanssa kaikkia lisäravinteita, mitkä sitten niin kuin vähän niin kuin sai syventyä siihen aihealueeseen, että alkoi kiinnostaa yhä enemmän ja enemmän. Mutta tota. Mutta ootko sä tutustunut tai törmännyt tai kuullut tästä tämä Ansel Keys? Siis ihan, niin kuin ihan tämmöinen harmaa muistikuva, mutta en ole siis niin kuin... No kun hän teki tämän 7 maan tutkimuksen, missä hän todisti, että kolesteroli. Joo. Kolesteroliteoria lähti sieltä. Ja Ansel Keys, niin se pudotti pois ranskaa. Niin, joo. Koska niin ei se... ranska sopinut, kun ranskat syödään niin paljon rasvaa. Joo, mä kuulut tästä. Ranskalaiset on voikkia. Joo. Niin sitten hän niin jättää pois sitten. Että sehän on ihan valheellista. Mutta mä oon kuullut kaikenlaista mielenkiintoista. Siis ihan vaikka tästä Karjalan rasvateoriasta. Mä oon kuullut myös semmoinen kirja kuin Body Electric. Vitsi, mun on se kirjailija. Joo, mutta siinä hän kertoo esimerkiksi semmoisenkin teoria, että Venäjällä olisi ollut semmoinen niin massiivisen iso tutka, että se, että Karjalassa oli jotain sydänverisuonisautautta, olisi johtunut enemmänkin siitä, että Venäjä käytti sitä tutkaa siellä rajalla, ja sitten jos se olisi niin kuin aiheuttanut semmoista niin paljon säteilyä, niin se olisi ne kaikki sydänverisuonetaudit liittynyt siihen tämmöisenkin teorian, ja sitten tostakin on sitten, mutta mä oon kuullut kans tosta, että toista kolesterolitutkimuksista, että niitä olisi just niin kuin ehkä sitten, ihan niin kuin mennyt niin kuin... Ja sitten amerikkalainen tämä Johnny Bowden, hän on kans kirjoittanut Cholesterol Myth-kirjan. Ja musta oli mielenkiintoista, kun tämä kolesteroliteoria oli nämä statiinilääkkeet. Joo. Sitten olikohan se tuolla, en tiedä saatko vielä kiinni tai muuta, että tämä yksi terveystalon vai mehiläisen lääkäri, hän irtisanottiin sen takia, kun se rupesi sanoa, että ei nämä statiinit ole muuta kuin haitaksi. Okei, aina kun lähtee kyseenalaistamaan tätä lääketeollisuuden tätä niin. Tämmöistä ylivaltaa tai sitä oikeutusta tai... totuuteen, niin sitten tulee heti kenkään. Niin, se vähän näyttää siltä, vähän se siltä vaikuttaa. Tuo on mulle yksi terveystalolta irtisanottu, tai olisi se nyt, että hän oli jollain sopimuksella. Tämä Mikael Kivivuori, joka oli just silloin, kun hän oli alkanut puhua tätä nykyistä maailmantilannetta vähän kritisoiden, niin se hänelle oli annettu niin. Lähtöpassit sieltä. Näinhän se on, valitettavasti. Kun sitten sait aikanaan muutaman vuoden jälkeen sen työstettyä valmiiksi, niin onko siitä noussut niin kuin, mitään yhteiskunnallista keskustelua tai... Oletko saanut jotain harmia, kun olet näistä salaliitoista näin rohkeasti lähtenyt tutkimaan? Ja onko sun kaltaisia muita mahdollisia henkilöitä, jotka olis sun innoittamana nyt vaikka jatkamassa sun jalanjäljissä
tämmöisissä tutkimusasioissa, niin, niin kuin akateemisella puolella. Kiitos. No, olen yrittänyt niitä kartoittaa, niin ne on useimmiten sellaisia, että ne on täysin niiden pihalla, mitä ne tutkii, ja se on aina vaan semmoinen, että nämä on tämmöisiä foolihattu höpö höpö juttuja, että se on sitä tasoa, ja se kelpaa yliopistomaailmassa. Mm. Että tämmöisiä tutkielmia mä olen niin kuin lukenut läpi, eli ei niissä nyt oikein ole niin kuin sellaista niin kuin lähdetty niin kuin vakavasti sitten niin kuin pureutumaan näihin asioihin. Että se on aika sitä oikeastaan niin kuin monet tällaiset kysyykin, että mikä tämä nyt tämä akateemisuuden taso on oikein, kun mitään ei tutkita. Ja vältetään just näitä vaikeita aiheita. Mm. Ja varsinkin miten raha liikkuu. Eli rahataloutta ei sillä tavalla sitten... Ihan samanlaisella kritiikillä ei tutkita. Taas totta kai niin kuin varmaan tutkitaan joitain aiheita niin kuin tosi tarkkaan, mutta tiettyjä niin aiheita sitten ei hirveän kriittisellä silmällä. Niin, se on sellaista vaan, että se on jollain lailla nähdään semmoisena hyvin niin kuin negatiivisessa valossa. Ja ei pureuduta niihin asioihin ja aiheisiin. Mm. Ja sitten se, että kun on niin kuin... Jos mä nyt sanon, että mä oon niin kuin 90-luvulla, sanotaan niin kuin semmoiseen niin kuin vakavaan ja kirjallisuuteen ja tämmöiseen pureutunut, niin se mitä sitten sen jälkeen tulee, niin mä en niin kuin tiedä tästä kaikesta, että siellä voi olla niin kuin käytetty tätä samaa retoriikkaa, mutta että onko sinne lisätty jotain omia. Mä en kaikesta silleen tiedä, niin mä vähän niin kuin... Et siellä on niinku, sanotaan, että ihmiset, jotka hullaantuu näihin salaliittoteorioihin, niin niitä teorioita on nyt varmaan niin paljon, että jokainen uppoo johonkin kaninkoloon. Että mikä siellä sitten on se oikeasti jotain niinku vahvaa. Tämä on nyt ehkä sit se ongelma. Mm. Että kaikkien näiden salaliittoteorioiden tutkijoiden aika menee siihen, että ne vertaa niitä teorioita, mutta ei ne lähde yhtäkään niistä ikään kuin tutkimaan, että onko tässä mitään perää. Koska se semmoinen aito ja oikea ikään kuin salaliitto niin kuin jutut niin sieltä 90-luvulta, niin ne on niin kuin, ne on pureutunut niihin oikeasti tosiasioihin. Ja niin kuin lähtenyt, tai sanotaan, että kyllähän niitä nyt tulee näissä. Kyllä mä niitä kuuntelen tai katselen, että onhan siellä nämä tämmöiset verovapaat säätiöt. Mm. Eli Rockefeller Foundation ja mitä kaiken näköistä Rockefeller, Carnegie. Ja näillä on niinku semmoinen suunnaton valta. Ja kun on verovapaita, niin siellä pyöritetään tätä omaa sukua koko ajan. Ja raha pyörii ja niillä pystytään aina ohjaamaan sitten sitä rahavirtaa semmoisiin hankkeisiin ja asioihin, millä edistetään nyt sellaista kenties agendaa, joka on sitten taas toinen luku, mihin täällä on ehkä muut keskittynyt enemmän puhumaan. Jos ajatellaan vaikka nyt Great Reset ja transhumanismi ja tällaiset. Niin, no Juha Ahvi oli eli vieraana, joka eli mihin, mitä tavoitellaan. Mm. Ja se, että mä oon niin kuin vaan huolestunut tällaisena niin kuin historioitsijana siitä, että mihin tämmöinen kehityskulku oikeasti johtaa, että jos me ei niin kuin tajuta yhtään mistään mitään ja meidän media toimii näin heikosti. Niin mä silloin jo ajattelin, just 2000-luvun alussa, että pitäisi olla kansalaisjournalismia. Mä en oikeastaan itse, niin mulla oli ehkä voimavarat siinä kohtaa sellaisia, että mä vaan kehittelin sitä ajatusta. Tämmöistä pitäisi olla. Ja sitten kun tosiaan mä tarkkailin kaikkea mahdollista, että tuleeko tällaisia. Ja sit se onkin ollut aikamoista jännitysnäytelmää, että tulee tämmöinen. Siis mä oikeasti, musta oli ihan niin hauskaakin lukea sitä, mitä vittua lehteä. Niin, aivan joo. Että kun sellainen yhtäkkiä pullattaa pintaan. Niin, tai joku Janus Putkosen verkkomedia ja sitten Ja sitten mä yllätyin tästä Teemu Vehkalastakin. Eli tietysti mä niin kuin googlasin
kanava. Googlasin justiin, että aina kun NVO, että mitä täältä löytyy. Niin sitten tämä Teemu Vehkala niin kuin sieltä yhtäkkiä pomppasee ja se kirjoittelee. Ja sitten mä ajattelin, että aika hyvin, että todella niin kuin, että se löytää näitä juttuja. Ja ne on just sen mukaisia. Ja välillä siellä meni vähän harhalaukauksia, mutta kuitenkin siis niin kuin hän oli niin, kuin niin innokkaana, teki siellä niitä postauksia. Ja tota, sitten... Sitten tosiaan, ja mä ihan päivittäistä tosiaan katsoin, että mitä se nyt on taas tehnyt. Ja tota, ajattelin, että kyllähän tämä tästä varmaan kehittyy eteenpäin. Ja sitten sit mä tajusin yhtäkkiä jossain kohtaa, että ei moneen kuukauteen siltä tullut mitään. Mä en ole niin seurannut teemme niin paljon. Joo, olikohan se jossain siellä 2010 janoilla. Joo, silloin olisi. Siis kun yhtäkkiä ei tullutkaan mitään postauksia, niin, tota, niin hänet oli kato viety pakkohoitoon. Ai jaa. Niin kyllähän mä niin kuin siinä kohtaa, kun sä kysyt, että, rupea, että pelkäänkö mä tulla esille. Okei, okay. En mä tota edes tiedä. Niin sit tota, siellä... Kyllähän on itse niin siitä kertonut. Että joo, kyllä mä jotain hämärää muistikuvaa. Siis mä en ole siis, Teemu Vehkalaa seurannut juurikaan. Joo, hänet oli jotenkin tämmöisellä musiikkikeikalla laivalla huumattu ja, okay. ja tuota, sitten viety pakkohoitoon. Ja tosiaan oli hänellä varmaan, kun hän oli hirveän paljon niitä seuraajia siellä kanavallaan niin, tai siinä blogissaan, niin, tota, niin joku meni sitten sinne, oli löysi hänet ja haastatteli häntä siellä sairaalan pihalla, niin mä näin sen haastattelun. Okay. Ja silloin mä ajattelin, että hitsi, että onko toi mun kotona, että tässä viedään kanssa jonnekin hoitoon. Okei. Että onhan nämä semmoisia asioita, että niin. Tuota. Onhan nämä siis sillä lailla haastavia aiheita. Niin kuin monesta eri näkökulmasta. Äitini sanoo, että hullu saa olla, mutta ei tyhmä. okay. Ja kyllähän niin kuin monet keksijät ja kaikki, jotka vie yhteiskuntaa eteenpäin, niin nehän on hullun rohkeita. Niin, kyllä. Niin. Ja tota, tosiaan semmoinen tietynlainen hulluus varmaan on näkynyt jo ihan tota, mun nuoruudessakin sitten, että ihan siellä pienellä paikkakunnalla. Jos vielä saan yhden tarinan kertoa. No kerro. Tämä on niinku tämmöinen näin, että kun mä olin tullut Amerikasta ja siellä meidän pienessä koulussa sitten, niin tota oli tota, ensin mä jotenkin, niinku mun, oli, mä olin tullut, oli vuoden pois, niin mä tulin vuotta nuorempien kanssa, niin arvaa katso, kun ne minua vähän niinku oudosti. Ja mä niinku tavallaan vähän kiusattiinkin ja mä niinku aivan dissattiin ja sen, mä nyt sitten jotenkin kestin sen siinä ja noin sitten... rupesin niin kuin siihen paikalliseen lehteen kirjoittaa lehtijuttuja. Joo. Eli musta tuli sitten toimittaja jo siinä vaiheessa ja tota, näin niin kuin niin sitten mun luokkakaverit sanoi, että kun täällä meidän koulussa ja tässä luokassa on niin kylmä, että mitä me tehdään. Ja tota, no se pidetään takin päällä. Et vastustetaan. Ja tota, sitten no sit tulee meidän joku englannin opettaja, ne polkee jalkaa, takit naulakkoon ja häntä pitää totella. Ja jos ette nyt näin tee, niin haetaan rehtori paikalle. Mä sanoin, no antaa rehtorin tulla. Rehtori tänne näin selittämään tämä asia. Ne. Mä olin tosi tiukkana ja sit tulee rehtori ja sanoo, että ja kun hän, täällä on kattilat niin täysillä ja täällä on kylmä ja tää on vanha rakennus ja tää pitäisi peruskorjata. Ja hänellä on tuolla suunnitelmat pöydällä, mutta kun tää ei mene tuolla kunnassa läpi. Ja sitten tässä rupeaa olla jo kiirekki, kun tässä on meidän valtionosuudet menossa. Että tässä on niin kuin määräaika. Ja, tota, ja että rehtori sanoi, että hän on niin väsynyt tähän taisteluun, että tehkää te jotain. No minäpähän lähden sitten saman tien koulun jälkeen niin kuin kunnanjohtajaa jututtaa. No kunnanjohtaja sanoi, että kun he eivät päätä näitä asioita täällä kunnassa, että se on tuo kunnan valtuusto. Joo. No minä menen sitten toimitukseen, sanon sille toimittajalle, että, tai joka minulle antoi tehtävä. Tämä kunnassa on siis tällainen homma, että tuo kouluhanke ei mene eteenpäin. No, toimittaja on siellä sanoa, että kun hän ei ole näihin kunnallispolitiikkaan oikein jaksanut, kun hän on kulttuuritoimittaja tällä, että et tuoda kirjastoon, niin sä saat sieltä nuo pöytäkirjat. Pyydän ne sieltä. No minä rupean niitä pöytäkirjoja tutkimaan. Sitten mä ihmettelen, että täällä on niinku, ja se on sitä nousu kautta, ymmärrätkö, silloin kun sitä valuuttalainaa ja kaikkea. Niin se on sitä 80-luvun sitä kaikkein kuuminta vaihetta. Niin siellä oli, mä taivaan sieltä niistä pöytäkirjoista, että aivan järjettömät suunnitelmat
tehty kunnan talon rakentamiseksi ja kouluhanke koko ajan pistetty pöydälle sivuun, ei käsittelyyn. Ja sitten, että kunnanjohtajille niin kuin tämmöinen järjetön, missä on edustussaunat ja ihan uimahalli suurin piirtein. Siis, niin mitä täällä on hirveät summat sinne ja mistä se on, tietääkö kuntalaiset, mitä täällä on niin kuin suunnitteilla? Ne. No minähän tein sitten lehtijutun, missä oli sitten niin kuin oppilaat värjöttelemässä takit päällä koulussa ja sitten haastateltu siinä rehtoria ja tämä asiat kaikki tuotu julkiseksi, niin, että mitä tapahtuu. Joo. No siitähän tuli sitten kansanliike ja koko kunnantalohanke sivu ja kouluhanke ykkösi. No, niin. Että mitä on silloin, kun kansa tietää, niin, kun saa tietää, että mikä on median mahti. Knowledge is power, sanotaan. Niin, ja siitä mulle syntyi se, että jos oikeasti, että mikä mahti on niin kuin tällä oikealla tiedonvälityksellä. Mm. Eli ja siis sanotaan nyt, että mikä ihmeen niin kuin se nousuhuuma ja semmoinen, niin kuin, että ajateltiin, että raha niin kuin vaan riittää ja otetaan hirveät lainat, että eiköhän sekin kunta ole siellä ihan tyytyväinen, että sitä isoa lainaa ei otettu ja kouluhanke meni eteenpäin ja, niin, ja rehtori oli tosi tyytyväinen ja, no, ja sanoi sitten, kun kirjoitin ylioppilaaksi, että punainen matto pitäisi tuohon levittää. Sulle vai? Niin, mä olin ihan todennäköinen suuri sankari sitten, vaikka ei siinä nyt, siis että mitä niin kuin voi tapahtua, se antoi mulle semmoista uskoa silloin nuorella tällaiseen tämmöiseen, että kannattaa tehdä asioita, niin. Ja halusin tietyllä tapaa vaikuttaa. Joo. Mutta toisaalta mä ehkä lähdin sitten yliopistoon justiin niin kuin tämmöiseen, että just näihin suurvaltapolitiikkaan ja tämmöisiin asioihin, että mitenkä mä nyt sitten päädyin tällaiseksi, niin se onkin sitten vähän toinen juttu. Kolmeosainen kysymys. No on ihan tullut. Marille kysymys, että kuinka sinä nyt juuri tässä tilanteessa toimit? Ensimmäinen, maksaisitko nyt mahdollisimman paljon asuntolainaa pois? Tai kohta kaksi, ostaisitko kultaa tai mahdollisesti hopeaa? Kohta kolme, vaihtoehtona. Osakemarkkinoiden tilanne näyttää minusta surkealta, kommentteja tähän. Ja sitten kohta neljä, muu sijoitus. Mm. Nämä on nyt tällaista mun maallikkojärjellä. Maallikkojärjellä. No, eli tämä Kempe Podcast ei tarjoa niin, taloudellista neuvoa ja omalla niin, vastuulla. Niin, omalla vastuulla. Mä sanon näin, että osta maata ja metsä. Mm. Että sen arvo ei koskaan katoa. Meillähän on nyt tämmöinen puhallustalous menossa. Eli nämä osakepörssihän on nyt sellaisessa, että kohta se kyllä puhkee sieltä. Et vielä ehtii jonkun aikaa ehkä pelata. Mm. Joo, ja mitä sillä kullalla ja hopealla tekee siinä vaiheessa, kun ruoka loppuu? Eli varastoi ruokaa, osta säilykkeitä. Osta kahvia, osta kaikkea, paitsi sitten se tietysti nyt, jos kaikki lähtee yhtäkkiä ostamaan ja varastoimaan, niin se kiihdyttää inflaatio. Mm. Että maltillisesti lähtee semmosia niin kuin, ja ihan oikeasti se, että kyllä mä haluaisin päästä mukaan sellaiseen piiriin, missä niin kuin just tämä ruokaretriitti tai näin, että me turvattaisiin tätä meidän maataloutta. Että siinä vaiheessa, kun logistiikka pettää maailman taloudessa. Eli kun mehän tämä tuonti meille, tai siis oikeastaan me ollaan niin kuin aika ruuassa oltu omavaraisia, mutta jos tämä alkaa heikentyä ja maatalous menee koko ajan konkkaan ja näin, ja niin, että kyllä tämä ruokatalous alkaa heikentyä tässä, ja sitten sehän korvautuu tuonnilla. Mm. Niin Grimaldihan omistaa kaikki meidän nämä rahtilaivat. Mm. Että ne on italialaisten omistuksessa, että ei me olla niin turvassa täällä. Niin. Eli ihan niin kuin maata omistamalla ja keksi keino, millä saat ruokaa. Keksi kaverit, joilta sä saat sitä. Mm. Että ehkä tämä on nyt tämmöinen tosi semmoinen niin kuin äärikatastrofiskenario. Niin, mutta hyvä. Jos ei sitä koskaan tapahdu ja sulla on joku pieni varasto ruokaa täynnä, niin ei se haitaksu. Ei, jos tapahtii inflaatio tässä jyllää kuitenkin kohta puoliin, niin kannattaa ostaa semmoista säilyvää ruokaa. Ja itse asiassa sehän on kauppatavaraa. Niin.
Eli kyllä. Mikä oli niin kuin näkemys tähän asuntolainan? Joo, sehän on nyt tilanne semmoinen, että nythän on paineita nostaa korkoja, niin sitten jos on paljon asuntolainaa, niin korkojen nousu saattaa olla sitten se, mihin kannattaa varautua. Eli kannattaa yrittää maksaa mahdollisimman nopeasti nyt lainat pois. Näin. Ja sitten tässähän on niinku ennakoitu sitä, että kun tämmöinen, mistä syystä se sitten tuleekin tämmöinen talouden romahdus, niin muutenkin tätä asuntokantaa on. Ja ilmeisesti tämä asuntokanta on aika yliarvostettua, eli näiden arvot romahtaa. Eli jos korot lähtee nousuun ja sitten vielä se vakuutena oleva, niin kuin lainan vakuutena oleva omaisuus menettää arvoonsa, niin sittenhän siinähän on pahin mahdollinen tilanne on se, että sulle jää vielä, että se realisoidaan se sun omaisuus, ja sitten sä jäät silti vielä velkaa. Niin. Ja näinhän siellä 90-luvun pankkikriisissä myös tapahtui. Niin, ja tosta vielä meidän viime jaksossa sä puhuit. Ja tohon mä voisin vielä kommentoida, lisätä ehkä sen, että kannattaa, siis sisäpiiristä löytyy, ei vielä julkisena, tämä Niko Laamasen uusin jakso, missä hän antaa perspektiiviä näihin kryptoihin ihan vaan tämmöisenä yhtenä ideana vielä lisänä tähän näihin sun kommentteihin. Joo. Mut ei, et se on ihan oma maailman kanssa, mikä on Niin, jos tuohon asiaan sitten perehtyy ja osaisi niillä tehdä sellaista kauppaa, niin... Niin, tai siis ihan vaan niin kuin mun käsitys on, että Niko on yksi tämmöinen, voisiko nyt sanoa teesi, tai yksi tämmöinen perusidea siinä on, että krypto tulee varmaan jäämään, ja se toinen, että just vaikka ihan vaan pelkästään tästä arvon säilytysperspektiivistä esimerkiksi, että jos... Sekin on tietenkin, että kuka tietää, tekeekö maat laittaa Bitcoinin vaikka laittomaksi tai mitä tulee tapahtuu, kukaan ei tiedä varmaan, mutta siis se, että sitä on niin kuin vaan, sitä ei voi printata ns. Lisää, eli sitä on vaan tietty määrä, 21 miljoonaa ja that's it. Jos se lisää hyväksyntää niin kuin vaihdon välineenä, niin sitten, että jos sulla on siellä pienikin osa ja jos käy esimerkiksi niin, että fiatit vaikka menee ihan nolliin, niin sitten se, että sulla on niinku semmoinen vaihdannan väline, missä sä luultavasti siitä perspektiivistä voit vähintäänkin sen arvon säilyttää. Me silloin viimeksi puhuttiin siitä maailmantaloudesta ja jäi vähän epäselväksi kato se, että miksi meillä on tämmöinen fiat-raha nytte. Joo. Niin kato silloin vuonna 1933, niin taas Amerikassa niin kuin luovuttiin siitä tuosta kultakannasta. Eikö se ollut vasta 71? Kuuntelen nyt, se on ekan kerran 33. Okei. Ja sitten todettiin, että nämä sodat ja nämä kaikki, että tämä on niin epävakaata, niin silloinhan sitten siellä Bretton Woodsissa niin kuin tuli tämä vakaat, siis että dollari sidottiin kultakantaan ja koko maailmankauppa dollarikantaan. Eli tavallaan haluttiin tämä vakaa talous. Ja kaikki ettei enää vaihtele näitä. Ja sitten, että ei ole sellaista niin kuin paperirahaa, vaan että se on oikeasti kultaan sidottu, että se säilyttää arvonsa. Niin siis sä sanot, että 33 sidottiin kultakanta. Ei, kun se ensin irrotettiin kultakannasta, jotta saatiin vähän niin kuin inflatoitua ja rahoitettua sotaa. Se usein tämmöisenä sotakriisiaikana irrotetaan kultakannasta. Ja silloinhan niin kuin amerikkalaisiltakin niin kuin pakotettiin, että niiden piti luovuttaa kaikki ylimääräinen kulta. Siis tuonne Fedille. Niin, joo. Eli sitä kerättiin niin kuin ihmisiltä kullat pois. Joo. Ja sitten vuonna 1945 niin tuli sitten tämä, ikään kuin vakautettiin valuutat. Joo. Haluttiin luoda vakaa järjestelmä. Ja sitten se sidottiin taas takaisin kultakantaa. En mä tästä, okei. No sitten tämä Yhdysvallat lähtee käymään sotaa, Vietnamin sotaa ja näitä. Joo. Niin sen on pakko irrottaa se kultakannasta sitten viimeistään 1973. Vai oliko se? Joo. 73 Nixonin kaudella kuitenkin niin, se irrotettiin kultakannasta. Sen jälkeen ei ole mitään maailman, tai siis valuuttoja ei ole sidottu tässä maailmankaupassa sidottu mihinkään. Ja sitten tavallaan se on huvittava tilanne, että kun Yhdysvallat luopuu kultakannasta, niin sitten Euroopassa lähdetään hakemaan tätä
tämmöisiä niin kuin toisiinsa sidottuja valuuttoja, eli tätä valuuttaputkia, European Monetary System, tämä rahajärjestelmä, jossa sitten tulee tämä siis vaihteluväli, tämä valuuttaputki. Joo. Niin haluttiin niin kuin välttää näitä niin kuin, siis vakauttaa. Ja siinä oli tämä Saksan markka oli se, mihin niin kuin, mikä oli semmoinen vahva valuutta. Joo. Mutta kun kaikki Euroopan maathan eivät ole siis talouksiltaan sellaisia vahvoja, niin siitä huolimatta niin tämä eurotalous ei toiminut. Niin. Joo. Niin sitten rakennetaan. Oho. No. Euro rakennetaan niin heikosti, siis niin kuin heikoilla niin kuin premisseillä. Joo. Ei se toimi, jos se on näin siis näin eri lailla rakentuneet taloudet. Niin se toimi. Kyllä. Joo. Ja kun ei sitä euroakaan ole sidottu mihinkään kultakantaan. Eli tämäkin on niin, täysin, niin kuin, siis meidän rahahan perustuu vaan uskoon. Kyllä. Uskoon, että ja siinä mielessä, että jos mä täällä puhun nyt kaikkea, että tehkää nyt sitä ja tehkää tätä, niin mä, siis, ja vaikutusvaltaiset ihmiset voi romuttaa kaiken. Siis tavallaan kun meidän pitäisi vaan uskoa tähän ja toimia edelleen niin kuin, ja uskoa, että tämä jotenkin toimii. Mutta oliko sulla jonkunlainen kritiikki tuohon noihin kryptoihin tai bitcoihin liittyen? Ei, mulla sinänsä siihen, jos se on semmoinen vakaa ja hyvä ja siihen uskotaan, ja miten se sitten toimii vaihdannan välineenä? Miten sä ostat niillä? Niin, siis El Salvadorhan sen esimerkiksi nyt tämä valtio hyväksyy virallisena valuuttana kryptoa. Niin. No siis samalla lailla kuin siis tavallaan, että se on sidottu tuonne lohkoketjuun vähän niin kuin vaikka ajattelee, että tulee joku tämmöinen digitaalikeskuspankkiraha vaikka, niin samalla tavalla tietyllä lailla, jos pitää vaan yksinkertaisesti mieltää se, mutta että se on vaan niin kuin lohkoketjussa verifoitavissa. Mutta siis se Nikon pointti oli vielä siis se, että eikö nyt ollut, että jos vertaa vaikka vielä, jos pitäisi antaa kritiikki metsän ja maan omistamiseen, siis siinä mielessä, että eikö nyt Saksassa suunniteltu sitä, että joistain tietystä syistä voisi valtio ottaa jopa takavarikoida maata. Niin se on kyllä aika katastrofi. Takaisin. Niin mihin sitten sijoitat? Niin sitten tämä Niko Laamasen yksi pointti oli tässä siis se, että esimerkiksi että periaatteessa Bitcoin on käytännössä semmoinen vaihdannan väline, mitä kukaan valtio ei väkivalloin voi sulta viedä. Minkä takia? Sen takia, että jos sulla on semmoiset tietyt, sanotaan nyt tälleen niin kuin salasanat, omistusoikeus, mikä on niin kuin vaan lohkoketjussa täällä eetterissä, niin periaatteessa ne on vaan sulla, voi olla vaikka vaan mielessä ne salasanat, mikä antaa vaan sulle niin kuin sen oikeuden sinne lohkoketjuun, siihen sun niin kuin vaikka varallisuuteen tai bitcoineihin esimerkiksi. Ja tavallaan sitä ei pysty niin kuin tietyllä lailla väkivalloin, koska ne voi olla, että ne salasanat ei ole edes missään muualla kuin vaan sun mielessä periaatteessa. No mutta jos nyt joku sijoitusneuvoja kaipaa, niin kyllähän tässä niin kuin on korot on nousussa ihan varmaan. No se on varmaan, niin, joo. Että niin kuin tämmöisiin korkorahastoihin, että jos vielä haluaa vähän aikaa pelata, niin korkorahastoilla. Okei, joo. Eli vähän niin kuin muut taitaa olla. Eli sitten niin kuin ennen vanhaa se oli ainakin niin, että semmoinen korkean inflaation ajalla, niin tavallaan velalliset oli ne, jotka hyöty siitä. Niin. Kyllä, mutta joo, mielenkiintoista on kyllä. Mielenkiintoista. Kyllähän tässä koko ajan, kyllä mä niin kuin seuraan, että mitä toi EKP, mitä se niin kuin siellä lupaa kauheasti, mutta ollaan siellä sitten kuitenkin se, että korko kyllä siellä kirjoittelee jo, että koron niin kuin nosto on niin kuin paineet. Mutta siitäkin, että se on hirveän mielenkiintoinen se, että kun tutkitaan näitä just näitä menneitä kriisejä, vaikka nyt sitä 90-luvun lamaa ja sitä edeltänyttä aikaa, niin aina se, että jos niin kuin sekin, että Suomeen virtasi niin hirveästi sitä ulkomaista valuuttaa. Ja mä muistan sen, että korkotasohan oli silloin 15%. Mä halusin ostaa silloin hevosen. Okay. Mä menin ostaa pankista neuvottelemaan lainaa, niin lainankorko oli 15%. Ja sitten se valuuttalaina oli sitten, mitä se oli. Tai niinku tosi halpa. Et sen takiahan ihmiset halus.
sitä halpakorvasta. Niin, totta kai, totta kai. Niin, niin. Mutta se, että tosiaan kun ne rahamarkkinat silloin vapautettiin silloin 80-luvulla, niin se, että meidän valtiovalta ei, miten meidän Suomen pankki ja miten kaikki, miksei siinä kohtaa niin kun korkoja olisi voinut niin kun kautta linjan vaan, että mikä siinä oli, että korko ei laskettu niin paljon, että tota, että Suomi ei olisi ollut niin houkutteleva lykätä sitä lainaa. En tiedä, ken tietää. No en tiedä, mä näistä haluaisin joskus keskustella just näiden niin, talousasian. Niin, että kun mä sit kuitenkin vaan on semmoinen, luen niin kuin taloushistoriaa. Joo. Ja haluan ymmärtää sitä aikakautta ja edelleenkin. Se on kipeä paikka niille pienyrittäjille. No ihan varmasti. Että kun ne menetti niin paljon ja niin. Eikä autettu ja pankit teki niin kuin yksipuolisia päätöksiä. Ja nyt tullaan sitten siihen, että en tiedä, olisiko kuka se heitti, että niin kuin tämä tietty lockdown-juttu ja nämä, niin että kun ne kohdistuu just sille. Niin pienyrittäjäsektorille. Niin sattuu. Niin, joo. Kahvila- ja ravintolayrittäjät. Niin, ja tapahtuma- ja hotelli- niin, ja kulttuuriala. Kuntosalit ja kaikki. Ja ne on kuitenkin niin kuin itsensä työllistäviä niin, pienyrittäjiä. Niin, kyllä. Niin kyllä mä oon niin kuin todella rupeaa olemaan kohta vihane. Niin. Että että näitten puolesta. Mm. Että se, että jos mun äiti sanoo, että pienyrittäjät on lainsuojattomia. Mm. Niin. Että kyllä jonkun pitäisi ruveta puolustaa. Niin. Siinä just tarkoitan, että meidän talous, jos se on niin kuin, jos ajatellaan niin kuin, että suurteollisuus ja tämä, joka on jo kadonnut meiltä, ne ei työllistä enää. Me ollaan kuitenkin niin kuin tämä automatisoinnin piirissä, niin. Jälkiteollisessa maailmassa, ja ei ole niin kuin valmiita työpaikkoja. Niin. Niin tässä pitäisi olla se porukka, joka pystyy itse itsensä työllistämään. Et niin kauan kuin raha kiertää ja talous pyörii, niin tämä on parempi maailma. Niin. Nythän tämä niin kuin tapahtuu tällä velanotolla, ja sitten ihmiset, se on niin kuin enemmän kohdistuu tuommoiseen niin kuin kulutukseen, vähän niin kuin kerskakulutukseen. Ei mihinkään investointi, ei mihinkään sellaista, mikä olisi niinku tulevaisuutta, tajutko? Joo, kyllä. Siis tämä on se, mistä, että onks mä vaan, niinku, sanokaa mulle, että onko minä tyhmä vai mikä mä oon, kun mä tämmöisiä pyörittelen päässä. Niin, että mihin tämä tulee johtaa. Joo, ei siis. Sen takia mä niinku, jostain sitä rahaa, mäkin voisin ruveta sijoittamaan, että niinku, jotain oikeasti sellaista, millä on tulevaisuus. Joo, no pitäisikö tässä olla semmoinen taitekohta? Hei, kiitos, iso kiitos sisäpiiriläisille kysymyksistä ja mahtavaa, että olitte mukana tätä liveä kuuntelemassa. Ja tässä voisi ehkä niin kuin tämmöisen taitekohdan tehdä ja niille, jotka kuuntelee ja katselee tätä, niin tämmöinen uncut, sensuroimaton versio tulee tähän sisäpiiriin, eli tässä mainostan omaa sisäpiiriäni, eli tulkaa sinne ihmeessä mukaan ja tukekaa podcast-toimintaa, jos haluatte tulla mukaan, mutta tässä kiitos Mari, kiitos katselijoille, kuuntelijoille. Aina yleensä näin ihan loppuun, viimeisenä tämmöisenä kehotuksena, suosituksena, niin jos pitäisi kiteyttää ja tiivistää vielä joku tämmöinen kaikille nyt tähän julkisen puolen katselijoille, kuuntelijoille joku tämmöinen kehotus tai suositus, tai jos sä saisit kysyä jotain, niin mitä se olisi? No siis mä sanoin, että kaikkein pahin asia on se, että vaipuu epätoivoa. Eli siis niin kuin se positiivinen mieli, että se oli mun äidin ohje, että tee tänään se, minkä voit. Äläkä mieti kaikkea sitä, mitä sä et voi tehdä. Eli niin kuin semmoinen positiivinen ja hyvä ja oman elämän parantaminen millä tahansa tavalla. Ja semmoisia tulevaisuuden visioita. Että semmoinen, että koko ajan vaan mietitään, että miten huonosti nämä on. Totta kai mä kerron näistä huonoista asioista, mutta näitä voidaan ratkoa. Joo, eli usko huomiseen ja siihen, että ratkaisut voi löytyä varsinkin sen jälkeen, kun tiedostaa, että jos on jotain tiettyjä ongelmia tai niitä asioita, mitä pitäisi kenties ratkaista. Niin, mä sanon vielä sen viimeisen, että se on ihan melkein turha niin kuin odottaa nyt enää valtiovallalta. Silloin niin kuin se kansalaisyhteiskunnan ja semmoinen niin kuin yhteispeli
ja semmoinen niin kuin toinen toistensa auttaminen ja omasta jakaminen. Ja tiedätkö, sitten sit jos tavallaan tulee se hätä, että ei pantata sitä omaa, vaan autetaan toisia. Että kaikissa kriisitilanteissa. Tämä on niin kuin sellainen, että koska kyllähän tässä on se sodan uhkakin lähettyvillä. Että tota, kaikki semmoinen, niin kuin, totta kai hyvä asia niin kuin valtiovaltaa niin kuin painostaa, että tekee hyviä päätöksiä ja ottaisi järjen käteen ja näin. Mutta se, että meillä on itsellä myös vastuu. Joo, tuosta vastuukysymyksestä pääsi kanssa monen suuntaan, mutta toisten auttaminen. Jätetään tähän sanomaan. Kiitos vielä Mari, kiitos katselijat, kuuntelijat. Ei muuta kuin seuraavaan Kempen podcastin jakso. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiiriin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle. Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.